Mutta tota niin... Nyt mennään No. uuteen. Niin, mä en treeni koske, me otettiin, ajettiin niin kuin estrot ihan alas. Ja tota niin, kun mä vedin tällä viikolla treeniin, niin mulle sanoi niin kuin toi, ketä coachasi mua, niin sanoi mulle, että vedät vaan milli niin kuin aseen joka päivä. Niin vittu, se ase ei tuntunut täydeltä, kun mä laitoin sitä. Mä aloitin, se, niin kuin, aloitin sunnuntaissa, että nyt vittu koneeseen sitä vitun treeniä, jos meinaat. Sitten mä olin silleen, että vittu, että vähän mietityttää vielä. No, Oota, sitten mä laitoin oota, eka milli. oota, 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 mä passan. Mun on pakko laittaa tuohon oveen tuommoinen lauta, ettei kukaan voi vetää tätä vittu. Tää oli ove auki, kun mua etti haastemies ja mä yritän pysyä piilossa. Okei. Asiat hyvin. Kato, täällä on semmoinen juttu, että täällä pitää haastaa oikeuteen, niin se pitää tehdä niin kuin kasvotusta, ja sun pitää saada signature, että sun pitää saada se semmoinen, kun... Tiedätkö, Amerikassa on semmoinen, että se pitää aina, että... Joo, tota, tiedän, joo, se on, joo. Se on viisi kertaa mua etsin. Mä en ollut kotona just silloin. Nyt me tajuttiin, että me yritetään haastaa oikeuteen. Nyt jos mä pysyn vaan piilossa, ja jos joku tapaa sen haastamiehen, niin sen pitää sanoa vaan, että Timo asuu nykyään Suomessa, niin se juttu katoaa siihen. Hei, mutta oikeasti mä saatan voittaa tuon jutun ja mä saatan saada 10 000 euroa rahaa siitä. Se on joku, että mä joudun maksamaan 10 tonni tai se joutuu maksamaan 10 tonni. Vähän miten se tuomari näkee. Molemmat on vähän nussin toisia persässä puolia toisin. Meillä on valedeltu, meiltä on ryöstetty oikeasti tavaraa ja sen välttää, että me ollaan ryöstetty. Mutta niin. Laillisesti luultavasti mä saatan voittaa sen. Mä vaan jaksan turhaa paskaa. Mä en jaksa niin kuin... No, mutta jos se tapahtuu, niin sitten tapahtuu. Sitten katsotaan, mitä tapahtuu, mutta... Ihan turhaa. Nyt mä vaan ajattelin, että sä ämmä yrittää saada nopeasti rahaa, niin mä vaan yritän pitkittää tätä kesiä vitun pitkään. Ei vittu. Joo, tota niin, mä sanon kerran vielä, ennen kuin lähetys käynnistyy kerran nopein, niin tuntui, että ei ollut täyttä toi niin kuin treeni. Mä laitoin viime sunnuntaina laitoin 1 milli, sitten mä olin maanantaina, mä olin silleen, että vittu mä kokeilen 2 milliä, sitten mä olin, että ei vittu, tää tunnu vieläkään missään. Sitten mä olin tiistaina silleen, mä olin, että vittu 3 milliä. Sitten mä olin silleen, että no nyt jotenkin vähän alkaa pinna kiristyä. Tai silleen, että sitten mä laitoin vielä... Siinä vaiheessa tietää, että sulla on hyvä määrä treeniä, kun sun alkaa vituttaa, sä huudat kaikille, tai se sun pornokategoria menee ihan sairaaksi. Sitten mä otin vielä tota niin... Mä otin keskiviikkona 3 milliä laitoin, sitten mä olin silleen, mä olin miettinyt, että ei vittu, tässä on ihan vitumainen määrä ja treeni, että uskaltaakohan tässä enää tollaista määrää laittaa, sitten mä tiputan 2. Sitten mä laitoin perjantaina 1, sitten mä sanoin sille valmentajalle, Bäkkärille, että sä olet vittu, sä oot kovassa kunnossa, sitten mä sanoin, että en muuten ole sitten sitä treeniä laittanut ihan sun neuvojen mukaan. Sanoin, että ei mun tarvitse tietää, että vittu sä oot noin hyvässä kondiksessa, riittää mulle. No, mä laitoin treeni. Oikeasti, mä oon tällä viikolla laittanut treeniin, mä oon vetänyt treeniin joku, onkohan mä vetänyt 1,1 grammaa asetta. God damn. No ei meikällä käynyt kyllä missään tommosissa määrissä. mitä sä oot mieltä, tai niin kuin ylipäänsä, mitä te olette molemmat mieltä tuosta tuomarihommasta niin kuin oikeasti tuosta meikäläisen sijoituksesta? Oota, mä otan Nikon tähän vielä mukaan. Niin... Onks jossain niitä listoja? Mikä voisi kaivaa sen nopeasti? Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereillesi. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma ja sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti.
Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerinä, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. No siis, mun mielestä, ja okei, nyt mä sanon, mä näin, morjesta Niko. Moro. Niko on taas naapurin internetissä, niin silleen toimii hirveän. Joo, mä kävin pyytää, että saanko liittyä siihen, pysi salasanaan. No, niin. Mutta oota, mä sanon tuomarin tunni. Mun mielestä, täysin rehellinen mun mielipide, ja toki tässä on se, että mä fanitan Tuomoa tosi paljon, mulla on fanikiikarit, mutta mun mielestä Tuoman olisi pitänyt olla kakkonen. Siitä ei ollut kysymystäkään, kun me puhutaan raskaan sarjan kehorakennuksessa. Kun Tuomo tuli lavalle, rakastit sä tai vihasit sä Tuomoa, niin se oli vittu nyrkkinaama jokaisessa. Se tuli vittu niin mouste. Se oli se, no nyt tuli kehonrakentaja lavalle. Se oli niin kuin, että joo, kaikki on hieno fysiikka, kaikki on sixpack, kaikki on vähän hauikset, kaikki on käyttänyt vähän steroideja, mutta siinä vaiheessa, kun Tuomo tuli lavalle, niin se oli silleen, nyt on niitty paksu kehonrakentaja. Se, yeah, my fuck, se tuli, että se oli, jokainen vittu mikkihiri piti turpansa kiinni siinä vaiheessa ihan oikeasti. Se oli niin kuin, että se oli kehonrakennusta. Että kyllä mun sanoi, että se, kuka nyt oli tuli kakkoseksi, niin ei se ollut... Mykrä. Niin se... Mykrä tuli hieno, siis kaikki kunnioitus hänelle, sä oot hieno, hyvä kehorakentaja, mutta me puhutaan raskaan saada kehorakennusta, niin kuin freimin täyttämisestä ja siitä. Tämä on kaunis katsojan silmissä, mun mielestä se olisi pitänyt mennä Tuomolle. Mun mielestä oli ainut se ulkomaalainen, jonka nimeä mä en osaa lausua, enkä jos sanoa, koska mä en osaa, mutta... Mäkään en tiedä, ketä se on. Sovitaan, että se on Muhammed. Se ei varmaan hirveän vikaa mennyt. Joitain sinne päin kuitenkin. Mm. Mutta tämä Muhammed kuitenkin... Eikö se ollut joku Jassin tai joku tämmöinen? Juu, oli. Jassin. Jassin Al-Dul-Laimi. Jasmin Al-Dul-Laimi. Ei, Aladin, sen nimi on Aladin. Jasmin Aladin Allah. Sori, tämä ei ole rasista. Siis, sä olit paras. Sä olit paras. Anna meidän vähän nauraa sun nimelle, please. Sä olit paras kehorakentaja, sä olit kovina ja kaikista, mutta anna meidän loserien nyt pikkusen nauraa sun nimelle. Okei, kiitos. Mut, niin, me ei naurata keholla kuitenkaan. Ei, niin, me ei naurata sun keholla. Me ei voida haukkua sun kehoa, koska se on unelma keho. Me voidaan haukkua sun nimeä, niin me aina haukkua. Mutta tiedätkö, mikä on parasta? Tiedättekö sitä, mikä on parasta? Se, että vaikka me puhutaan kuinka siitä, niin ei se ymmärrä meidän puheesta yhtään mitään. Se puhuu vain englantia. Hän puhuu. Ah, okay. Joo. Anyway, se oli kyllä, niin kuin, sille Tuomo sä et pärjännyt. Se oli vaan silloin niin... En, siis mä näin itse ihan niin kuin omin sanoin, niin mä katsoin vertailut, kun oli tehty vertailuja siitä ja musta, niin kyllä mä näin omat niin kuin heikkouteni. Mä näin ne selkeästi. Että mistä mulla niin kuin mun kroppa jätätti versus siihen, että se oli kova, että en mä sitä niin kuin kiellä. Ja silloin kun mähän näin sen jo viikkoja ennen kisoja, kun mä kävin Meijerille treenaamassa, kun se treenaa siellä, niin mä katsoin silleen, että nyt on vitu iso vastustaja tulos niin kuin meikään vastaan. Mutta ei mulla ollut missään kohti silleen, että mä olin, ei vittu, mua pelottaa toi vittu, että mä en voita tota tälleen näin. Mut mä sanon näin, että jos sä olisit tullut overallissa, sä olisit voittanut. Siellä ei kukaan muu ollut lähelläkään. Että sä olit niinku koko kisojen kakkonen, näin mä sanoisin. Joo. Ja sä yllätit mut. Mut mä sanoin, niin kuin mä sanoin Melissalle kanssa, että aika harva tyyppi treenaa niin kovaa kuin Tuomo. Että menkää kattoon, että Tuomon treeneen on kyykkösarjoja. Et
Olkaa nyt vittu hiljaa, vittu Mikki Hirta, keskitykää ikinä viikkiseen. Te ette vittu kyykkä samalla tavalla kuin Tuomo. Siinä se näkyy, kun treenataan oikeasti kovaa, niin tuollaista kivilihaa, tuollaista oikea vittu möykkylihaa tekee, tiedät sä. Pakko sanoa niistä kisoista vielä pari juttua silleen, niin kun mä olisin lavalla. Niin, joo, me jutellaan niin, koko tämä podcasti noista kisoista, me jutellaan vaan pari juttua. Mutta mä haluan kertoa sen, kun mulle sanoi koutsi niin kuin päkkärillä, se sanoi, mene sen mykran eteen, vittu poseraat siinä, työnnät postdownista vittuun siitä sun edestä. Mä menin, kun mykra meni vetää selkäpoussin tälleen näin niin kuin yleisölle, mä menin mykra eteen, vittu, mä vedin vaan most maskulaarin siihen ja huusin tyyliin melkein sinne yleisölle ja näytin vaan tälleen näin. Vittu, mulla oli niin iloinen olo, mä vaan heiluin siinä, niin kuin oli se selä edes koko aika. Se selkä peittyi ihan täysin meikäläisen, sit mä tuun pois, kun mä oon silleen, että no niin, riviin takas. Sit mä oon silleen, mä oon ihan fiilingeissä, sit mä kerroin vaan niin kuin myöhemmin mun naisellekin. Sit se oli vaan silleen, että ei vittu, niin kuin, että sit mykra oli hyvä, kun mä menin mykralle, kun kisat oli päättynyt. Mä näin sen naamasta, kuinka paljon sitä vitutti. Mä menin mykralle ihan suoraan sille Killen kanssa nurkassa. Vaan mä menin ihan pokkana vaan. Mä vaan sanoin Mimmille, että mä käyn juttelemaan hetkeksi tosta. Mä menin vaan siihen mykran, menin nojassa ja mä sanoin, no mikä fiilis vittu. Se vituttaa. Mä sanoin, kyllä mä tiedän, että se vituttaa, niin vituttaa muakin. Onneksi Pekka oli? Ai mitä? Onneksi Pekka tuli? Siis se tuli toiseksi. Se tuli kakkoseksi. Jos mä sekoitan Pekan niin jonkun toisen ihmisen raskasta. Se oli muuten melkein hyvä, kun mehän oltiin samassa paikassa yötä. Niin sit se oli hyvä, kun mä katsoisin. Mä sanoin friendille, ketä oli siinä huoltojoukoissa kanssa mukaan, mä sanoin, että vittu, nyt tulee todellinen möykky. Sitä äijä tuli sen skuutin kanssa ja sit se oli hyvä, kun me oltiin menossa siihen Loadedille ja mä olin kaverilla vaan. Me oltiin ihan hiljaa siinä, me katsottiin, kun äijä painoi sinne, sit me katsottiin vaan toiseen, missä mä olin, vittu, toi on iso toi äijä. Se on niinku oikea kehon rakentaja. Mä en tiedä, vittu, mulla tuli ihan vittu, mä oon digannut äijää, tiiätsä, mä oon äijän meininkiä seurannut Suomessa pitkään, mä oon digannut äijästä aina, niin se on positiivinen haippi ja kaikki, niin se oli ihan vitu siistiä, kun mä törmäsin suhun. Sitten se sun friendis laittoi itse asiassa, kun se seuraa mua somessa, niin se laittoi mulle viestiä vielä erikseen, vittu, sä oot iso tyyli tai jotain. Se oli kyllä hyvä. Me hiljennettiin, kun mekin ollaan kaverin kanssa, niin kun aina höpötetään ihan helvetisti. Ja niin kuin koko aika molemmin suu käy. Niin se oli semmoinen hetki, että molemmat tuli vähän hiljaa, kun se oli mennyt siellä. Me oltiin vaan niin kuin, vittu, toi on iso. Toi on niin vittu iso, toi äijää. Mutta sitten tiiäks konkretisoituu, kun kyllähän sustakin nyt näkee niin kuin just videoiden kautta ja tälleen näin. Että niin kuin äijä on todella vittu kauhean möykky. Mutta se, että sitten kun sut näkee livenä, niin silleen, että sitten kun sä näet se oikeasti, niin vittu, että sitä lihaa on perkele. Tota on sanonut moni, että toi valmentajakin, niin kuin, joka otti koppia musta loppumetreillä, että jeesas mua viimeisenä kuukautena, niin se kun mä lähetin silleen noit kuntotsekki-videoita aika ajoin, ja mä vedin niin kuin mä halusin vetää ne perusposet, että mulla on koko ajan se harjoitus päällä, ja kiitos Timon, että Timo lähetti mulle niinku. Mä en ole tullut Kemalille, kun se vaan vittu muistuttaa tuossa hymyssä sun koko ajan. Sano sanakaan, tuli vaan tänne syömään saatana. Tämä on mun viimeinen päivä. Se oli helvetin hyvä sitten, kun mä kävin punnituksessa. Ja sit se coach oli silleen, että no nyt tsiikataan, nähtiin myöhemmin, että tuus tuonne sivuun, katsotaan sun kunto. Sitten se oli silleen, että mitä vittuu, että mä oon aivan yllättynyt, että niissä videoissa hän odotti, niin kuin se sanoi päkkärillekin mulle, että hän oikeasti omalle vaimolle sanoi, että se ei ole missään kovin isossa kunnossa, että aika niin kuin videoilla näytti paljon pienemmältä. Että sanoi, että vittu, kun me nähtiin, sit me oltiin silleen, että vittu, sä oot valtava. Että se kunto yllätti ihan sikana. Että kun me katsoin niin kuin punnituksen jälkeen, mun nahasta ei hyvä, kun sai otetta. Että se oli niin kireä, että silloin punnituksen tyyli jälkeen. Paljon oli muuten paino, about lavapaino. Mulla oli 100,
mulla oli 106,7 punnituksessa. Joo. Se on paljon. Kyllä. Tuon verran mun pitäisi painaa 2 vuoden päästä. Sä olit 9 kiloa, mitä mä oon ollut eniten lavalla. 9 kiloa kevyempi mä olin. Ja mä oon sua vielä pidempi, että on siinä vittu lihaa ihan saatanasti. Kyllä. Mä painoin puntarille 888. Tota, siinä on vähän enemmän lihaa. Mut mä luulin, että äijä sijoittu paremmin, siis oikeesti. Mitä mä siinä sivussa niin kuin seurailin teitä muita tai ajoin. Ja... siis sanotaan näin, että tähän nyt kuulostaa ihan tosiaan narsistin puhelta, mutta no, okay, rakennukseen varmaan kuuluu se. Mutta siis tuossa kun vertailin niin kuin itseä ja muihin, niin kyllä mun on pakko niin kuin sanoa, että on mielestäni mulla on hyvä fysiikka tähän lajiin ainakin. Se sopii tähän näin, ja se, että jalat ehdottomasti kireämmäksi, poserauksia täytyy harjoitella paljon, totta kai lihakin saa tulla, mutta se jalat kireämmäksi, se on niinku ihan ehdoton ykkönen. Mut mä voin kertoa tässä tämmöisen hauskaisen jutun, tota, mulla kävi sellainen, että mulla meni tuossa viikolla pakki, jumi, nostettiin hiilareja, ja sitten mulla yksi lääke, mikä käyttö lopetettiin just samaan aikaan, kun tuli hiilarinosto, ja tota, toi, se teki sen, että tosiaan pakki meni jumiin, mitään ei tullut ulos muutama päivä, paino nousi, ja tota, sitten Jarikas tässä myöhemmin just juteltiin, että se oli kiva, oliko se tiistai vai keskiviikko, kun me menee Tampereen kuntotsekkiin, ja sitten mä olen vähän turvonnut olo, Jari katsoi silleen, että mitä vittua, pää on kuin pesuvati, ja tota, no sit tota, puntari näytti siinä kohtaa 95 ja mulla on ollut parhaimmillaan paino 86,7 tuossa dietillä. Ja tota, ei siinä, apteekin kautta Laksoperoni, seuraava yö Pascal, niin sit päästiin jo 89. Niin, tota, toi, sanotaan, että kroppa meni pikkasen sekaisin tässä näin, tota, siitä, että se pakki veti juntturaa ja sitten se jouduttiin koko kroppa tyhjentämään. Mä en halua mitään selitellä. Mä olen aivan saatana ylpeä silti siitä suorituksesta, minkä mä vedin, mikä oli niinku oma debyytti. Se oli tähän aikatauluun todella hyvä, ainakin omasta mielestä. Mutta se, että tota, kyllä mä odotan sitä, että 3 viikon päästä on Legends Cup, niin tästä täytyy paiskia nyt hommi, niin tota, mä tiedän, että no jalat näytti perkele paremmalta. Nyt täytyy vaan harjoitella lisää poserauksia ja saada noin jalat tuossa lohkeamaan. Niin mä sanoin, että sitten tulee jo oman silmään hyvä paketti. Mutta sulla oli oikeasti sun kondissa ollut, mitä mä oon seurannut sua koko ajan niin kuin sivussa tota sun kondista, niin sun kondissa on ollut ihan mielettömän upea. Ja siksi mä vähän ihmettelin tota sijoitusjuttua tuolla niin kuin kisoissakin, koska sä et oikeesti ollut, mitä mä päkkärilläkin sua näin, niin et sä ollut missään huonossa kunnossa. Ei, kyllä, on se ihan hyvä kunto ollut kyllä. Joo. Niin, että sitä mä ihmettelin, että kun mä katsoin sun storya, kun sä olit sen pokalikaan ja sitten sanoit, että 6. Mä olin silleen, että mitä vittua, niin kuin ihan suoraan oli mun reaktio. Niin käy vaihtamassa jonkun kanssa silleen, että tää on satana mun. Kyllä. Ei mitään, ei, on mutta... 6. sijoituksesta. Kiitos. Tässä se on, mä olen kantanut 2 päivää tätä mun mukaan, koska siis moni nyt nauraisi täällä näin, mutta itse mä tiedän, mitä ton takaa on, mitä kaikkea tässä on läpi käynyt ja niin kuin, millaisessa ajassa tässä on tehty kuitenkin ihan valtava muutos. Puhutaan muutamasta kuukaudesta. Mä olin niin kuin ihan saakeli, niin kuin voisi sanoa, että no kiireisesti putte possu, että jos siitä nyt lähdetään. Kyllä, pokaalit kannattaa, mutta siis mulla on tässä ihan tässä pöydällä mulla 3 pokaalia itselläni. Niin, että kyllä mä noi otan aina talteen. Joo. Ja pidän ne näyttävänä paikassa. Tässä on tää huhtikuusta. Ai saatana, ei kyllä tunnistaisi äijää. Hei vittu. God damn. Sä näytät tuossa niin nekin 5 vuotta nuoremmalta. Joo, niin se, mulla paino tuossa on se 110 suurin piirtein. Mutta ei toi niinku, kuudes sija, siis en mä sano, että se on niinku ekoiksi kisoiksi huono, koska me miettii, että ekat SM:t 8 vuotta sitten, kun mä kävin, niin mä sijoituin SM:ssä 6. silloin. Joo, finaalipaikka on se, mitä yleensä halutaan hakea. Niin, että sä pääset, kyllä. Sä oot enemmän kisaamista. Siis kyllä mä
on. Enemmän niin kuin mullakin oli se mielessä, että kuitenkin mä niin kuin menen niin kuin silleen, niin kuin miten mä sanoisin, ehkä altavastajana tuohon noin niin kuin alle 9, koska se, kyllähän tässä olisi rääpiä vielä pois ja varaa jää sinne alle 9, niin kuin ottaa lihaa, niin se, että sitten kuitenkin mä ajattelin sitä, että se, että mä pääsen finaaliin jo, on niin kuin, se on niin kuin itselle jo hyvä. Totta kai, niin kuin Jarikin sanoisi, niin mestaruut lähdetään aina hakemaan. Kyllä, Mutta totta kai sitä täytyy olla niin kuin realiteetin kunnossa ja realisti asioiden kanssa. Että olihan siellä paremmassa kunnossa olevia äijä sillä lailla, ketkä on niin, asiapaikkaa. Sulla oli kovia vastustajia, kun eikö sä ollut alle 90 justiin? Eikö se ollut Perkkiöt ja kaikki siellä oli, alle 9? Joo, ja sitten oli Heinonen oli siinä. Joo, niin siellä joo. On ollut. Mutta kuka sen muuten se alle 90 voitti? Koska se jäi mulle vähän pimentoa. Niin kuin, Perkkiö, eikö se tullut kakkoseksi siinä? Se oli Väisen se Atte, ketä voitti. Joo, oliko se niin kuin niin, Tampereen niin, poikia? Joo. Ihan niin kuin, joo. Koska siellä jengihän huusi jotenkin oikein silleen niin, että oman kylän poika voitti. Niin. Mutta hei, vittu, mä sanon, meillä on 3 viikon päästä Turussa, niin legends. Niin on. Tervetuloa. Eikö Kemo oli kanssa Turussa vai Raisio vai? Ei, no, siis mä oon Raisiosta joo, mä asun tässä myllyn vieressä. No eikö Raisio ja Turku sama asia? No on se vittu. Ei. Sama. Ei. Turpatiivit on. Ei. mä oon ylpeä raisiolainen raaka raisio. Onko tämä vaan sama asia, kun puhutaan, että kuuluuko Vantaa pääkaupunkiseutuun? Jep. Mulle Kaarina, Naantali, ei, Turku, Kaarina, raisio. Niin, täytyy sanoa, että Turku, että jos joku puhuu, että on Turusta, että jos nyt ulkopaikkakuntalaisen sanoo, että on Turusta, no niin se voi käsittää niin kuin hyvin laajaa. Se ei ole tiimä murre, että se on se raja, että se meillä on Turku. Jos mä sanon Raisio, jotkut ei saata tietää, missä Raisio on. Ei se todellakaan, ei. Siis sanotaan, että Helsingissä tai Tampere, kun sanotaan, että asun Raisio, se on helpompi sanoa, että asun Turussa. Niin on, niin on. Meikä ylpeänä raisiolaisena, vittu. Raaka Raisio. Kyllä sä tiedät. Kyllä joo, mä tiedän. Turku, onko sulla tulos Turkuun niinku... Niinku paljon kattoa niinku jengi niitä kisoja. Joo, oh. Mulla on sama. Joo. Ja mun mutsi olisi halunnut tulla kattoa jo noit, kun se luuli, kun mä jaoin mun puntarikuva, lähetin sille, niin se luuli, että mä olin ollut jo kisoissa silloin perjantaina. Niin sit se oli vaan silleen, että se soittaa just kun mä oon päkkärillä eilen. Mulla oli niinku, oliks mulla joku 2 tuntia kisoihin. Ja sit mä katsoin Phil Heatin sitä dokumenttia. Mä olin silleen, että vittu mä alkoi ärsyttää, kun mä odotin, että mä pääsin katsomaan loppuun sen siellä backkärillä. Sitten mutsi soittaa just silloin. Sitten mä olin tietyllä tavalla vittuuntunut, kun mä olin odottanut, että mutsi lähettää jo tsemppiviestä jo aikaisemmin. Ja sitten se vaan sanoi, että siis onko sulla tänään ne kisat? Että hän luuli, että ne oli eilen, että hän olisi halunnut tulla kattoon niitä, että hän olisi päässyt niihin nyt niin kuin lauantai. Sitten mä sanoin, no mulla on toiset kisat sitten Turussa, niin kuin 21.9. Sitten sanoi, että no hän merkkaa kalenteri, että niihin hän haluaa tulla. Niin kuin, että... Joo. Mulla tulee kans toi faija lupas tulla ja meidän äiti tulee kans. Sitten mä lupasin, että mä järjestän, että lapset pääsis kans tulemaan niin katsomaan iskä. Siinä on tulos porukkaan. Porukka on kyllä ihan hyvin ja se on mun mielestä ihan siis hauska. Mä sanoinkin, niin kuin, että kun joku kysyi, että tuleeko meidän mutsi katsoa niin kuin noita SMI, niin sitten mä olin vaan, että joo, mä ilmoitin, että ei ole mitään asiaa, että mä haluan mennä ihan nyt vaan yksin. Ei, kaveripariskunta tuli tuossa ja sitten puoliso tuli, että se nyt oli ihan kiva. Siinä oli hauskaa mun mielestä se jotenkin, että siis jonkunnäköinen jännitys totta kai sitä on, kun sä meet sinne, mutta mä en tiedä, että mikä siinä on. Mä oon tykännyt koulussa aina olla kaikissa esitelmissä, näytelmissä mukaan, niin mulla on niin kuin toi esiintyminen on jotenkin semmoinen, että ei mua niin kuin haittaa mennä ison ihmismassan eteen höpöttää tai esiintymään. Niin mä en oikein osannut eilen niin kuin jännittää. Sitten varsinkin siinä kohtaa, sit kun pääsin finaalikierroksiin, niin sitten ajattelin jo, että vittu, että mut on ainakin niin kuin arvosteltu semmoisella tasolla, että mä kelpaan sinne finaalikierrokseen, että nyt vaan niin kuin paras peli. Niin kuin siis sillä tavalla, että jännitys pois, ja mä huomaan, että se meni jotenkin paljon luontevammin.
Ja vitsi, mä oppisin tuossa pienessä ajassa paljon. Tämä eka kisa, se antoi niin saakelin paljon. Nyt kun mä oon nähnyt niitä videoja, miten mä oon tehnyt, sitten on todennut vaan, että miten vittu mä oon tajunnut, kun mä oon poseerannut tollattiin. Niin kuin, että mä osasin itse nyt, kun mä oon tämän päivän kävin treenaa, sitten mä vähän poseerasin ja tuommoista noin, niin tuntuu, että nyt loksahti saman tien jo niin kuin kaikki paikoilla. Siis sillä tavalla, että mä tiedän jo, mitä mä teen niin kuin asiat toisiin. Nyt hiotaan vaan timantti niin kuin kuntoon. Niin. Ja sitten sama se vapaa-ohjelma oli semmoinen, mä vedin se ihan uusiksi niin kuin saman päivän, kun oli kisat, eli eilen. Niin 10 minuutissa mä vedin uuden vapaa-ohjelman ja lavalla puolet siitä heitin päästyyliin, mikä oli niin kuin, ehkä yleisö ajatellen se on hölmöä, koska ne tulee kuitenkin katsoa kisoja. Mutta mä ehkä ajattelin, että pääasia, että saa nyt niin kuin ne poseraukset ja ne ei vedetty edes läpi, että se vapari nyt, ei voi sanoa toissijainen juttu, mutta Legends Cupi, mä uskallan luvata tässä jo ääneen, että siellä mä vedän shown. Mulla on siihen jo idea ja siellä mä vedän shown. Mä haluan kans sinne, koska kyllähän mä tossakin, niin mähän päkkärillä aloin itsekin suunnittelemaan mun vaparia. Mähän, ja sitten ei tullut yhtään mitään. Mä raivosin niinku naiselle, niin tossa mä olin silleen, että vittu se tuli kuvaan, niin kuin kysyi, että haluatko sä, että mä kuvaan. Mä sanoin, että kuvaan vaan. Ja sitten mä olin, että vittu, ei tästä tule yhtään mitään. Mä kuuntelin ekaksi, Timo oli laittanut mulle niin kuin selostukset, että mä voin harjoitella niin kuin vaparia niin kuin valmiiksi sitä lava, ei vaparia kuin noita line-upi ja tälleen näin. Sitten mä sen jälkeen niin aloin sitä vaparia hiosta, mä olin, että ei vittu, tästä tule yhtään mitään. Sitten mä oon siinä jonossa. Mun koutsi sanoo tälleen, että vittu, sä oot ihan omissa maailmoissa, että keskityn nyt siihen niin kuin lavalle menoon. Mä sanoin, että mä en ole omissa maailmoissa, kun mä olin unohtanut ADHD-lääkkeen. Niin mä olin ihan vittu kierrokselle. Sitten sanoin, että sä oot ihan sä haaveille. Mä sanoin, että en mä vittu haaveille, kun mä visioin mun päässä mun vaparia tällä hetkellä. Joo, että menetä just tonne. Joo. Sitten kun mä menin sinne, mä vedin vittu ihan lonkalta se esityksen. Jengi on laittanut mulle viestiä, että vittu sun esiintyminen oli makea. Mä sanoin, että mä vedin sen ihan lonkalta. Jengi oli silleen, niin kuin backerin jälkeen, kun mä menin sinne messualueelle, niin se oli ollut sellaisia, joku Alexandria, mikä se on se firma, niin sellaisia lippiksiä niin kuin esillä. Ja mä luulin, että ne oli jotain, että voi voittaa, että on joku kilpailu. Jengi on pöllinyt niitä sieltä. Mä menin, sitten siinä oli se tyyppi, oli se edustaja niin kuin siinä, ketä on se firma omistaja tai tälleen näin. Ja mä kysyin, että onko nämä lippikset, niin kuin, onko noita lippiksiä, niin kuin, jotenkin, onko kilpailu tai joku, onko noita mitenkään mahdollista saada. Mä haluaisin tuollaisen lätsän, se oli ihan vitun makea. Sitten se oli silleen, kuule, anna sun yhteystiedot, että mä lähetän niin sulle postissa, ja sitten sanoi, että sun esitys oli, se oli kattonut mun esityksen ja ties mut, ja en mä tiennyt, että me seurattiin toisin meissä IGs. Mulla on niin seuraajia jonkun verran, niin en mä kaikkia tiedä. Ei, niin ei sitä, et sitä voi tietää edes. Joo, niin sitten se vaimo oli siinä, niin se sanoi vaan mulle, kun mä sanoin, että oli vähän pettymys toi kolmossia. Sitten se oli vaan silleen, että kuule, mäkin olen kolmonen, kyllä mäkin olin pettynyt ja niin kuin sijaan. Sitten oli molemmat, että sun vapari oli ihan törkeän siisti. Mä sanoin, että mä vedin lonkalta se. Vetän, mä olin pedin. Hei, tosta nyt... Mutta nyt katsoa se jostain. Nyt turpa kiinni! Mä keskityn, sori. Te olette puhunut tässä puoli tuntia. Kemali on syönyt. Mä olin just saamassa, tain saa muillekin puheenvuoroa. Kemali on tässä, mutta kerro, kun syödä, saatana. Se pilaa kisojen jätistä, että te puhuu mistä vielä. Niin mä oon hiljaa. Kävin hakemaan lisää. Mutta hei, tässä mä halusin kysyä, varsinkin kun Kemali tässä on lain tai kategoriassa mukana näin, niin men's physique. Mun mielestä se tarvisi jotain lisää. Niin kun siitä teillä ei ole vaparia, teillä ei juurikaan ole poseerauksia, ja teiltä viedään puolet kehosta vielä pois. Ja kaikki sellainen ylimääräinen turha liikehdintä, jos sä vähänkin lähdet heittää tuplia tai jotain, niin sitä usein se sakotetaan. Mutta siinä voisi olla jotain mun mielestä, joka tekisi sit jotain. En mä tiedä vielä, mikä se olisi. Oliko se joku, no ei nyt tarvitse, ei niille kehorakenteille mikrofonia tarvitse ja kysyä mitään kysymyksiä. Korkkari. Mutta siis, eikä mitään vittu jonglööräystemppuja välttämättä, mutta onko siinä joku, että voisiko siinä, no en mä nyt sano, onko se kuuluuko siellä hattu, mutta jotain niin kuin,
lisää, koska se on vähän vajaa mun mielestä se, niin kuin verrattuna muihin lajeihin. Muissa lajeissa on paljon enemmän, mitä ne saa tehdä, niillä on vapaarit ja kaikki. Niin ne mens fysiik-tyypit, ne diettää ihan yhtä lailla, ne tekee ihan yhtä lailla ihan hirveät duunit ja uhraa omaa siviilielämää sun muuta. Niin, ja en mä halusin ottaa sitä kategoriaa pois, koska I kinda get it. Ei kukaan, tai ei kukaan, mutta... Kuinka moni ihminen, jos sä kysyt normaalilta ihmiseltä, niin kuinka moni, jos sä näytät möykyn, niin kuinka se on, mä haluun ton. Ei, möykky on friikki. Se on vittu möykky. It's the thing. Ja me friikit halutaan näyttää tolt friikiltä. Mutta me ollaan uniikki juttu. Suurin osa haluaisi näyttää Kemalilta. Niin kuin, että silloin sellainen, no toi on semmoinen maltillinen. Se halu näyttää friikiltä kehittyy, kun sä olet päässä siihen Kemalin fysiikkaan, niin sitten sen jälkeen sä haluat ollakin vielä lisää. Mutta sen takia mä ymmärrän mens fysiik-lain. Mä ymmärrän sen nyt vuosien jälkeen, niin kun, että se, siinä on pointtissa. Ja se on myöskin, että kaikki ihmiset ei välttämättä pysty tehdä kehorakennusta. Niiden hauikset voi olla sellaiset, että ne ei vaan niin kun, tuo hirveät huippuja. Ja ne näyttää helvetin hyvät mensfysiikissa, rentona ilman fleksiä. Mutta kun pitää heittää posarauksia, ne jää vajaaksi. Mutta jotain mun mielestä mensfysiikissa, voi vitun Niko, ei vittu taas pullaa syö. Onko se Arnold? Oh. Mä tunnistan. Mut mitä teidän mielestä? Alle minuutti. Mitä teidän mielestä se voisi lisätä mensfysiikkiin? Onko Kemalilla jotain ideaa? En mä oikein tiedä. No ehkä tommonen vapari voisi olla ihan ok, mutta kun meillä on kumminkin rajoitettuna se, että mitä meidän pitää näyttää. Esimerkiksi kun nykyään NPCs, niillä on ne lyhyemmät shortsit, ne arvostelee myös reisiä vähän, kun taas SKLS. Ei katsota jalkoja. Shortsien pitää olla just silleen vähän polveen yläpuolella. Paljon mitään muuta esitettävää olekaan kuin yläkroppaa. Jos sä saisit tehdä vaparin siinä. Mitä jos olisi lyhyempi se vapari? Niin, mä mietin, jos olisi 30 sekunnin vapari, eli se voisi olla, että kaikki niin. Lineupissa ja jokainen pyörähtää jonkun oman jutun siinä nopeasti. Se ei välttämättä tarvitse olla niin iso, koska teillä on puoli tähän näytettävä, teillä on shortsit, te ette voi mennä polvilleen maahan, te olette tosi rajoitettuja, mutta teillä on yläkroppa, te voisitte heittää jonkun semmoisen tuplaan jotain flirttausposeja esimerkiksi, mitä te voitte rannalla esimerkiksi tehdä, koska ei harva nyt on tälleen esitty rannalla, mutta semmoinen, niin kuin, miten rannalla, niin kuin sillä, tai jotain, mitä ikinä sä haluat demonstroida, voisi nostaa kättä ylemmäs, voisi heittää jonkun flexin, voisi jättää tällaisen, mitä ikinä, jotain tämmöisiä juttuja mun mielestä siinä voisi olla. Mutta jos Kemali, jos sulla olisi vapaa, niin tuolla 30 sekkaa, niin mitä sä toisit esiin siinä? Pitäisi kyllä tehdä helvetin hitaasti kaikki, kun ei niitä posee ole kovin paljon. Mitä, kun... Nytkin ne oli muuttanut sen verrattuna viime vuoteen, että kun oli ne boksit, että niin kuin miten SFUssa on ne boksit, se kävät ekalla boksilla, sitten on nuoli eteenpäin, se kävät toiseen boksiin, niin tänä vuonna ne oli laittanut sen NPC:n mukaan. NPCs on se kaari, ja sitten se ruksi keskellä. Ja sitten kukaan ei tiennyt siellä, mitä kuuluu tehdä, kun oli muuttunut. Ja sitten mä sanoin, että tehkää vaan mun perässä kaikki yksi kerrallaan. Meikä sai neuvoa kyllä porukkaa siellä, mutta en mä tiedä, se pitää vaan hidastaa varmaan tempoa. Siinä on, siinä on aika reilu champi. Niin kuin, no hei, mä näytän teille esimerkkiä, niin ehkä no mut niin, se porukka on kyllä vähän kujalla, varsinkin oli paljon uusia äijiä, ketkä ei ole aikaisemmin kisannut, niitähän jännitti ja mietti, että miten tekee ja mitä tekee. No kyllä meikä jeesaa, ja... koska mä halusin, että muakin jeesattaisi. No hei, kelatkaa tätä. Mä menin täällä Brasilian sekoihin kisoihin, niin mä olisin lavalle nousemassa, mulle ei mitään haju niistä call-outeista, kun on portugaliksi. Niin mä kysyin sieltä lavalla takana vaan silleen, just ennen kuin ollaan nousemassa, että miten tää mun numero sanotaan portugalin kielellä? Mä sanoin, että oh my lord. Mä sanoin, miten tää sanotaan? Mulla on 20, numero 20. Mä sanoin, Vinci. Vinci. Mä olen toista. Ne vastaan, että ei vittu tää gringo. Oot sä toisessa? Mä sanoin, joo, joo. Äijä huutaa Winstroll. Niin siinä näkyykin. Mä katson koko ajan oikealle. Sitten mä katson, leveäsäkä. Tai mikä ikinä, mä tulen aina myöhässä. Mutta mä ostasin tehdä ne poseroksiin niin nopeasti, mä kerkesin sen mukaan. Mä aina kattelin vähän tälleen, että... tupattakaa, okei. Mutta se meni ihan hyvin kyllä, se oli hauskaa. Mitä Kemali on mieltä tuosta Roni Avaskan kunnasta? Eikö sä tutustunut siihen just vähän ennen kisoja tai jotain? Oliko se... Se, mikä istui meidän kanssa siinä. Oliko se viides? Joo, oli.
Joo. Kyllä, se oli ihan ok. Mä en tiedä sitten, minkä ikäinen sä ja... No niin, että minkä ikäinen se kaveri on? Onko se plus 40? Se on kolme... mä en tiedä, onko se täyttänyt vai täyttääkö se, niin 37. Okei. Okay. Hei Kemali, muuten... Anteeksi, mä... Kemali on valmennuksessa, niin ei me mennä Legends Cupiin. Voisi kuulostaa vähän rasistiseltä. Ei mennä. Ei siellä ole mensfysiikkiä tänä vuonna. Olisi kyllä saanut olla, koska siellä ei ole niin paljon kisaajia, mitä nyt kertaa äsken. Siellä olisi voinut olla vittu kaikki. No miksi sä me tekee classic fysiikki sinne sitten? Vai vittu, me näyttää näitä jalkoja kellekään. Täällä ei ole hyvät jalat, mä en tajua vittu, se ei vittu hiffaa. Siellä on kyllä saatana... No ei kyllä vittu oo. Kato näitä. No onhan mitä, noin mitä, vittu. Mitä? Ihan vittun hyvä. Mitä vittu tätä mä meinaan, tää ei ole ihan sokeen. Mitä vittu, meet sinne vaan vittu. Kelaatkaat, Kemali jalat näyttää tolta. Kemali on joku 2 metriä 15 senttiä pitkä vielä. Joo, niin on, niin on. Mutta sillä on korjaa, eikä ole kehon rakennut. Mut meet sä sitten niinku... Eks marraskuussa tai NPC jotain kisoja, pääseekö niihin niinku? Mä kävin ne... Juu, Minnan kisat mä kävin, että mä pääsin just marraskuussa sit, mut ei ne oo Suomessa enää. Joo. Joo, ne siirrettiin Tanskaan. Niin sinne sitten. Se on mitkä kisat on, kun mä ymmärsin, että... Mut onks nyt niinku, kun se jätkä, joka voitti tossa meikäläisen sarjassa, se ulkomaalainen... Joo, se on menossa niin... jonnekin. Varmaan Ruotsiin se, nyt. Se on Ruotsiin, mutta onko se just ollut, että ne Minnan kisat on pitänyt käydä, että sä pääset sinne Ruotsiin tai jotain? Juu, mitkä tahansa regionaalit pitää käydä, että pääsee sitten Pro Qualifieriin. Vittu, mä vituttaa, kun mä en käynyt niitä, mutta mulla olisi ollut ihan paska mennä muutenkin. Mä olisin näyttänyt ihan perseeltä vittu, kun mä olisin mennyt mut sinne. Mutta voit mennä nyt Ruotsiin 20. päivä, siellä on regionaalit, ja 21. on Pro Qualifierit. Okei. Okay. Se yritet vaan kisaa 2 päivää putkeen. Ah, okei. Okay. Me veikkaan, että Ruotsissa ne aika moni niistä kisaa, niin kun, nehän menee ihan, ne ignoraa sen kisan kokonaan, ne regionaalit, eihän ne edes piikkaa siihen ollenkaan. Ne menee vaan osallistumaan, ja sitten ne tekee kaikki tyhjennykset, siihen tärkeimpään niin, kisaan. Mutta se on paska, kun se on samaa aikaa kuin toi Turku. Mm, tämä. Tämä. Niin mä jos menisin, että sehän on niinku sama aikaa. Ja juu, kyllä ja Turkuun haluan mennä. Kun se on silleen vähän erilainen muutenkin, että kun ei ole Suomessa ollut, eihän se, sehän jaetaan niin kuin tiettyjen kesken, mutta se, että siellä on niin kuin satsattu siihen, että siellä on joku 10 000 jaossa, niin on se aika kova silleen Suomen kehonrakennuksessa. Joo, jep. On kyllä sairas. Kyllä. Mutta miten se menee? Hei, olenko me niin kuin tuomasit, olenko me sun kanssa samassa sarjassa, koska sähän tulet miesten kehonrakennukseen ja me ollaan alle 174. Joo, sit me ollaan saamme mittelöidään sen kanssa. Ei vittu. Sä et sit tuu mun eteen seisoo, saatana. En mä niin vittumainen sulle ole. Mä katson, mä oon sun sentään hiukan pidempi, niin mä katson tosta olkapää takaisin. Ei, mut mä tein Mykralle tarkoituksella sen just sen jutun, ihan vaan senkin takia, koska mä tiesin, että jengi odotti, että minä ja Mykra mittelöidään toistemme kanssa. Siitä niin kuin vähän niin kuin puhuttiinkin tai silleen, ja mä huomasin jo silloin, kun Mykra tuli punnitukseen, niin se käveli, kun joku tietää, että jenkki kehon rakentaja, silleen, että sillä oli siinä rinnalla muita, ja sitten se käveli, ja hyvä kun moikkas meikäläistä, mä moikkasin sille, ja ei se siellä punnituksessa se mitään niin kuin puhunut, se vaan kattoi ja seuraili, ja tälleen näe, että okei, et se istui siinä samalla. Hei. Tuomo saa selvästi kehonrakennuskilpailusta vihollisen. Fuck that guy. No ei, läppäsi. Joka kisoista, kun mä oon mennyt, mä oon sanonut unfriendei. Ja me ollaan just niin kuin, vähän niin kuin Kemali teki, että Kemali sanoi, että mä näytän tekemään perässä. Niin mäkin muutamissa kisossa ja ne friendit mä oon saanut silleen, että esimerkiksi yhden tyypin kanssa mä huomaan back, tai silleen, että mulla ei vittu poseöljyä. Mä sanoin, ei vittu, me oltiin Brasilian Nationalissa, Brasilian mestaruudessa, ja siellä oli pro-kortteja jaossa. Silloin olisiko siinä kategoriassa ollut jopa 3, ja silloin mä mietin, että nyt on hyvä chanssi saada pro-kortti. Niin yhden tyypiltäkin, mä menin, joka oli mun kanssa samassa sarjassa, mä sanoin, että hei, että olisiko sulle heittää mulle öljyä, että mulle öljyä.
Sitten voi, joo, voit sä laittaa öljy mun selkään. Ja me kirjaimellisesti levitettiin sen öljy toisimme ja tsekattiin poseja ja sanottiin enemmän tuolta nyt näyttää paremmalle ja autettiin toisimmat piikkaamaan niihin kisoihin. He ollaan oltu sen jälkeen WhatsAppissa toinen frendi, jos meistä tuli vielä parempi frendi, niin mä katsoin Bäkkärillä kerran, että yhä läjällä Oreos keksejä. Siinä mä sanoin, ei vittu, mulla on pakko saada nyt Oreo keksejä. Mä sanoin, ei vittu, tiedätkö? Mä sanoin, että ei saatan, että mä menen sille, hey, do you speak English? Sitten se on, niin kuin, no vittu, mä puhun sanakaan portugalia. Nämä on just ne kisat, kun mä puhun portugalia. Mä sanoin, mä vaan näytän niitä Oreo keksejä. Sitten mä näytän mua, niin kuin, ugele bugele, niin mun nölkäinen, tiedätkö? Ja sitten mä näytän, että pringlesen, vaihdetaan, tiedätkö? Tai jotain. Sitten se vaan vaiheltiin niitä herkkuja sen kanssa ja otettiin kuvia ja mä käytiin sen kanssa kisat läpi siinä pari sarjaa ja sitten käytännössä joka vuosi me ollaan pari kertaa tavattu aina kisoissa. Mä näen sen seuraavan viikonloppuna taas. Me ollaan vaiheltu vähän kontakteja, että oot sä oot hyvää roinaa ja kaikkea, että sä vaiheltu tämmöisiä. Meistä tuli tosi hyviä frendejä. Ja se on käynyt meilläkin ja poltettu paukut sun muuta, tiedät sen jälkeen monta kertaa. Se on sua helvetin pitkä, me oltaisiin varmaan paljon enemmän tekemisissä, mutta nyt me ollaan aina sillä aina eventeissä nähdään ja tällä sovitaan nähdään syömästä jotain. Niin, ootteko te saanut tai saitteko te tällaisia? Joo. Niin kuin nytte. Joo. Siis täytyy sanoa, että no mulla sanottiin jo ennen, että niin kuin siellä on oikeasti hyvä henki. Ja niin kuin sitten sä huomaat sen, että kun sä pääsit sinne puntarille ja näet sitä muuta porukkaa, niin että se on oikeasti niin kuin, että se on rento juttu. Ja niin kuin, no toki itse nyt on sellainen sosiaalinen ihminen, niin tulee tutustuttu niin kuin aika helpollakin sit uusia ihmisiä, mutta täytyy sanoa, että mun mielestä siellä oli tosi hyvä meininki. Mulla tuli niin kuin siellä puntaripaikassa semmoinen olo, niin kuin, että hei, että niin kuin, kun puoliso esimerkiksi on kysynyt sitä, että ketä sun vastustajia on, niin mä en osaa oikein ajatella, että ne on vastustajia, että kun me ollaan samassa line-upissa, mulla tulee semmoinen, että me ollaan samassa veneessä, me ollaan samassa niin kuin paskassa olotilassa oltu kaikki, että meitä vaan arvostellaan samassa rivissä, että sillä tavalla me mittelöidään kehollamme toisiamme vastaan, mutta sitten taas se, mitä me ollaan niinku kohettu tässä yhdessä tämän rivistön miehet, niin sitten jotenkin niinku sä pystyt antaa sen vertaistuen sille vieressä seisovalla äijällä niinku, ja ole. Niinku. Sitä on hassu selittää. Mä saan selittää tämän. Eli joo. Just toi, mitä sä sanoit, että olette käyneet saman paskan yhdessä, sitten ette kuitenkaan varsinaisesti nyt hirveästi näin kilpailla, joita demonstroita teidän kehot, mutta ette te voi vaikuttaa toistenne peliin juurikaan. Paitsi se, että sä et ehkä jaa sitä öljyä sun kaverille siellä, mutta silti tehdään se. Niin, tai sitten sä menet seisoon se toiseen eteen. Just tätä mä olin sanonut kanssa. Mutta, ajattele, kuinka kiitollinen sä oot niistä ihmisistä. Mä aina ajattelen, että me kehoimme, että tämä ei urheilulaji, tämä on taidelaji, ja me tehdään meidän kehosta taideteos, ja me mennään esittämään tämä taideteos taidenäyttelyyn, mutta se olisi aika vitun noloa ja persestä olla siellä taidenäyttelyssä yksin. Jos ei siellä olisi ketään kisaajaa. Kelaat kuinka persi saa... Just näin. Joo, sä voitit... Niin kuin, ei, sä oot ihan, no voi vittu, eikö tää nyt tullut ketään nyt? Niin, kuin, että, niin sä oot kuitenkin kiitollinen niistä. Ja se yleensä sitten kehorakennuskisossa fiilis on tosi semmoinen ystävällinen. Niin kuin erilainen, mitä esimerkiksi kuntosaleella ehkä tuntuu enemmän olla kilpailu kuin siellä kisapaikasta. Että se jengi kilpailee salilla. Mutta mä huomaan ero, mitä raskaampi äijä, mitä isompi äijä, niin sen tuimempi ne alkaa olemaan. Mä en tiedä, alkaako siinä vittu kiristää pääs niin paljon. Joo, tai jotain. Mut niin kuin siis... Tuomo on poikkeus. Mun mielestä Tuomo on poikkeus oikeasti. Se oli mun mielestä tiisti jotenkin nähdä, kun mä näin, kun siis semmoinen vitu möykky tulee sen vitun skuutin kanssa. Ja se näytti, mutta ihan vitu hasardilta. Semmoinen niin kuin, että vittu möykky, ja sitten se pieni skuutti tulee. Liharekka kahdella pyörällä. Se on vähän niin kuin ihme niin mikä se on se ihme perhe, kun se isä ajaa se liha vittu pienellä autolla. No oikein se näyttää. Niin susta olisi oikeasti se on se niin kuin hahmo siinä. Mun mielestä susta kannattaisi tehdä joku semmoinen, tiedäks, niin kuin piirros hahmo. Kyllä. Mutta siis joo, toi... Mutta kun siinä oli niitä sellaisia muutamia, niin kuin, mä en oikein tiedä, kun ne ei ole ainakaan raskaassa sarjassa ollut, että missä ne oli, että oliko se siellä jossain klassikfysiikissa, jossain ultrapitkissä, koska ne oli mun mielestä ihan helvetin isoja äijä. Niin kuin, mut siis ne oli jotenkin vähän sellaisia tuiman näköisiä. Sen olosia, että kun vilkasi, niin sitten tuli semmoinen olo, että
että se kattoisi mua silleen, että älä lähesty poika mua. Niin, niin. Mutta siis kyllä, mut niin, sori kun keskeytän, mutta mun täytyy sanoa, että mulla oli niin, kuin, niin helppo olla siellä päkkärillä. Mm. Se, että niin kuin miettii, että 8 vuoden jälkeen niin kuin palaa tuohon kaikkeen backiin. Se oli tietynlainen jännitys, mutta mulla oli ihan törkeen helppo olla siellä päkkärillä, kun mä tunsin sieltä tyyliin kaikki. Niin, kai se oli helppo olla siellä päkkärillä, kun se oli kaikista isoin. Niin. Paljon tuli valmuuskompleksissa, vaikka kolme paremmin kerrankin samassa huoneessa on silleen, vittu, mä oon nyt kaikki isompi. No kai siltä nyt tulee aika hyvä itsetunto siinä vaiheessa, vittu. Ei vaan siis, mulla oli itsellä ihan suoraan sanottuna, mulla oli siellä backkärillä tietyllä, mä en tiedä mikä mulla oli niinku, tuolla niinku, siellä tapahtumassakin, mikä tää oli tää expo-puoli tai tälleen näin, niin mulla oli sielläkin vähän semmoinen, mulla oli siellä helvetinmoinen jännitys, kun mä näin siellä paljon niin kuin kaikki tuttuja, kaikki Arturi Kalliot, kaikki tällaiset, jotka mä tiedän ja ne tietää muut. Mutta sitten mä olin silleen, mä aloin ahistumaan, että ei vittu, en mä tolle pysty vittu mennä juttelemaan, että nyt mun pitää katsoa jonnekin muualle tai tälleen näin. Mutta sitten päkkärille, kun mä menin, niin siellä oli niin kuin kaikki heti, tiedätkö, silleen, että mä otin heti semmoisen oman placein, niin kuin peissin sieltä. Vittu sellaisen nurkkauksen, että mä olin kuin jossain koiran kopissa, että mä saan olla aivan rauhassa. Sitten sieltä tuli yksi heittää läppää vielä silleen, että möykki otti ihan oman kolon, ettei kukaan tule häiritse. Mä sanoin vittu nimenomaan, että oma verho sinne silleen, niin ei vittu pääse häiritsemään sinne. Ja mä olin siellä nurkassa. Möykki meni tyhjentää joku siivouskomero. Tää on mun huone sitten. Tänne ei tule kukaan vittu. Mut niinku, mun täytyy nostaa oikeasti jalustalle ihan mielettömän upeasta kannustuksesta niinku, oikeasti Kohosen Toni. Se oli oikeasti ihan vitun kova, että Kohosen Toni jo punnituksen jälkeen se sanoi mulle silleen, että älä tuomu tankkaa enempää. Että vittu sä näytät hyvältä. Et ihan vitun paineen. Ja sitten sen jälkeen se tuli päkkäri. Sä näytit sen skuutti päällä ihan paineeseen. Niin, mutta se tuli päkkärillä. Sitten se tuli, tuli antaa vinkkejä. Se sanoi, että tein noi poseeraukset tälleen ja tälleen. Ja neuvoi mua. Ja sanoi, että sä näytät ihan vitun hyvältä tuolla lavalla. Mä pääsin, niin kuin silloin oli päässyt jo finaaliin. Et nyt vaan niin kuin loppuu hyvin ja tälleen näin. Ja sitten Kohonenkin laittoi suoraan mulle viestiä niin kuin erikseen kisojen jälkeen, että sun sijoitus olisi pitänyt olla ihan toinen. Että niin et, tuomarointi meni niin kuin päin persettä. Ja sitten, mistä mä kans yllätyin, että Matias Niemi laittoi mulle viestiä ja laittoi niin kuin onnittelut. Ja sitten tuli ihan helvetin hyvä fiilis ja tälleen näin. Ja, mulla oli Matiaksen poseraushousut. No niin. Ei jumma. mut ei tullut mestaruut niille. Mut ne ei ollut itse asiassa ne mestaruushousut. Joo. Mut joo, oli Matias silloin kysyis multa, että haluuks lainata. Niin, sit on jo jokunen viikko aikaa. Ja sit mä olin, että joo, että totta hemmetis mä haluan. Et nehän nyt on ihan törkeen päheet, siis punaiset. toi sopii hyvin jo. Päin oli liikaset. Ei, punaiset. Ei, kun mä sanoin, että kai ne oli likaset, että ne on ollut pestyneet edellisten kisojen jäljiltä. Mä haistoin, niin ei ollut pesty, niin meni ihan sellaisena jalkaan. Matias kanssa tuli se, tämä voittaja, alle 90 voittaja, se Antti, niin se on niin kuin Matiaksen tuttu. Niin Matias tuli siihen päkkärillystä onnittelemaan sitä, ja sitten tuli kans onnittelemaan meikäläiset, että kova debyytti, että ihan hiton kova. Ja Matias katsoi mun kanssa niitä poserauksia silloin aikaisemmin kans. Ja se on ollut koko ajan kans hengessä mukaan ja antanut neuvoja, vinkkejä niin kuin just paljon. Ja näin niin, ja Matiaskin sanoi sen, että nyt vaan niin hieman poserauksia, jalat kireämmäksi, niin sanoi, että sun paketti on vitu hyvä. Että niin kuin, että toi fysiikka on hyvä. Ja sitten totta kai nyt Tampereen väki on tullut tutuksi. Tässä näin, kun on käynyt tuolla Jari tapaamassa sit jo paljon. Ja sitten on Koistiset jo muut tullut kans sitä kautta tutuksi, niin sit Koistinen oli kysynyt Jarilta, että ei kai Nikon tämä juttu jäänyt tähän niin kuin yhteen kertaan. Ja sitten Jari oli ollutkin, että ei, että se alkaa nyt vasta. No niin. Niin, toi, joo, ja siis
tarkoitus, niin, no en mä tiedä oikein mikä oli tarkoitus. Tarkoitus oli mennä vaan sinne Legends Cupiin alun alkaen itselläkin. Mutta sitten kun Janis tuli mun valmentaja, niin se ilmoitti silloin, se oli kesäkuussa, se ilmoitti, että tota, et sä osallistut SKL-kisoihin, SM-kisoihin, ja mä olin, että ok, se, selvä se. Niin, niin tota, kyllä mä silloin sitten jo päätin, niin kun, että jos mä niihin nyt osallistun, niin vai on, mennään ja osallistun niihin niin kauan, että mä voitan mestaruuden. Et, tota, ja tota, nyt kun tuli huomattua se, mä tiedän itsekin sen, että kun tätä viedään nyt tätä pakettia eteenpäin ja saadaan tehty töitä sen kanssa, niin se tulee varmasti niin kuin olemaan sillä tasolla, että sillä voidaan saavuttaakin jotain. Ja totta kai se vaatii töitä, mutta siis se, että fysiikka on oikeasti niin kuin omastakin mielestä semmoinen, että se niin kuin riittää ainakin. Joo. Perekkaris, kun näki äijä, niin kyllä meikä oli ainakin impressed, kun mä näin sut ekaa kertaa tuossa. Me oltiin Henrin kanssa alhaa, sit sä tulit morottaa. Joo. Joo. Eihän mä oon ikinä nähnyt susta mitään kuvaa, ei silman paitaa missään. Joo. Kyllä sä näytit kaksi kertaa pienemmät paita päällä kuin ilman. Se on hyvä merkki. Yleensä silloin, jos sä näyttää vitun pieneltä vaatteet päälle tullessa rekkariin, niin silloin sä toi ajan kunnossa yleensä. No, siis meikä oli niinku low key impressed, kun näin sut rekkarista. Meikä oli, damn. Vielä paremmalta mä näytin ne stringit jalas, kun mentiin väriin. Tuliko teillä kenestäkään siellä, että näitte jonkun tyypin? Tuliko teillä sellaista, ei vittu, onko mä edes ton kanssa samalle lavalle? Ei. Mulla tuli yhdestä. Tuli vittu, mä muistin sen jätkän nimeä. Siellä oli se yksi jätkä, se paino puntarilla 114 kiloa. Ihan vitun pitkä, mutta oikeasti se lihaa. Siis oikeasti, jos se olisi ollut kireempi, niin sehän tippui siinä, oliko se siinä finaalissa justiin, niin kuin oltiin, niin siinä se sitten niin kuin, mä en muista sijoituksen oliko se viides vai moneskohan se nyt oli, vittu mä en muista, mutta se oli sellaiset punaiset pöksyt ja alas kaljupää kaveri. Vittu se oli iso kokoinen ja se oli mulle niin kuin aina joka kerta heitti. Tässä. Joo, se heitti mulle monet kerrat niin kuin läppää tai jotain ja sit se oli, mä sanoin mulle siinä, kun mä oltiin siinä rivissä siellä lavalla, niin se sanoi mulle, että me vittu möykky nyt vähän siitä sivun paatkot, niin saatana iso, niin oot siinä mun tiellä, vai mitä se heitti mulle, että mä vaan reteilin sille siinä. Mutta se oli just sellainen jäijä, että siihen mä haluaisin tutustua, koska se oli oikeasti, mä sain ekaksi siitä sellaisen kuvan, sillä oli samanlainen sellainen kuin itsellä on monesti jotkut sanonut, että mun ilmeestä näyttää välillä, että mä näyttäisin vihaselta, vaikka mä en ole vihanen, niin se oli kans semmonen, mutta vittu, sit kun se avasi suunsa, se alkoi heittää ihan levotontti niin kuin läppää tai tälleen näin. Ja toi on jo paljon, että jos se siellä tiedät, rivissä heittää sulle jo tommos, niin siinä tulee jo semmonen, niin kuin, että ei, se ei pidä sua niin sanotusti, miten nyt olisi, vastustajana, ehkä hyvällä mielellä kilpakumppanina, mutta nimenomaan semmoisessa, niin kuin, että tässä ollaan silti vähän niin kuin yhdessä. Kyllä, niin kuin. Kyllä. Ja se on mun mielestä, niin kuin, nyt tuli huomattu, että se on mun mielestä lajin hienous, mistä mä tykkään. Semmoinen, ja se yhteisöllisyys ja semmoinen, niin sen, nyt sen ymmärsi, niin kuin, missä jengi puhuu, että et sä tuut saamaan sieltä niin kuin oikeasti tuttui ystäviä ja semmoista vertaistukea ja niin kuin, sitä semmoista, niin kuin, että se nimenomaan sitä yhteisöllisyyttä. Näettekö se? Tuo kaveri just tuossa keskellä. Vittu, kun tiedät tuon nimeä. Mikä tuo se on se joku, onko se IG, joku Ackerback tai joku tämmönen? Okei. Okay. Pitkä kaveri. Odotas, mä etin sen. Mä seuraan sitä. Sillä on hyviä treenivideoja. Mun pitää katsoa, mä alan itse seuraa sitä, koska mä haluaisin tutustua tuohon. Toi on just... Se on tämän näköinen tili. Mikä se oli? Akkel C:llä, Ackerback. Ackerback. Joo. Sillä on tosi hyviä treenivideoja niin kuin,
Ja tota, niin ne, vittu, mä seuraan, niin kuin... me seurataan sen kanssa toisemme, vitun noloa. Vitun noloa. Tuomo, ootko sä 1,50 m pitkä? Katkaa, Tuomo päätyy yhden. Mä katoin itseäni. Tuomo on lyhyin, mutta leveinen. Se mua nolotti toi. Mä olin silleen niin, että vittu, kun mä oon suoraan jostain saatana Taru Sormusta ja Ernosta Hobbitti, vittu, tuolla lavalla. Mutta siis toi oli, joo, toi oli semmonen kanssa, mä katsoisin tätä Akunia, niin siellä punnitustilaisuudessa vittu se on iso äijä. Mut ihan helvetin iso. Jos katsotte oikeasti tätä line-upia tässä, mä oon joutunut mennä taakse tonne noin, koska mä en pystynyt vetämään noit latseja tossa niinku auki, kun noi äijät vittu hakkas kyynärpäille mua tossa koko aika. Niin mä joudun ottaa askelia taakse. Olisin ottanut eteenpäin. Jep. Mutta toi, jos toi olisi vetänyt itsensä kireämmäksi, niin toi olisi ollut ihan helvetin kova lava. Tässä kuvista näkee kyllä paremmin nyt kuin siitä saatana striimistä. Kyllä tässä huomaa aika nopeasti kyllä, että kireydyt ja kaikki. Et nyt saattaa joutua syödä sanoikin. Tuo keskimmäinen on kyllä ihan pehmeä, se on ihan joku ihan löysä. Mm. Ja ihmiset, nyt huomio. Se, että nämä on tässä valossa. Tässä valossa on, tämä on niin kirkkaat valot, että siksi me värjätään itsemme tummaihoisiksi, koska... Jos olet ilman väriä, niin sä muuttut ihan valkoiseksi. Katsokaa vaikka keskimmäisen selkää, niin siellä on väri päällä ja silti se menee tuosta yhdestä kohtaa kirkkaaksi. Pitäisi olla vielä tummempi väri kuin tämä. Ja tässä valotuksessa sä näytät ihan vitusti lihavammalle, mitä sä oikeasti näyt. Sä et ole, jos sun näkyy niinku suonetta, että se on niinku tosi raaka tämä valo. Eli, joo. Mä huomasin itselläni näissä kuvissa, kun mä katsoin parit kuvat, niin mä olin vetänyt nestettä tai suolaa liikaa, että mä huomasin, että mua alkoi kertyä nestettä tuohon vatsan seudulle. Mä huomasin parissa poseerauksessa. Tuomolta olisi voinut ottaa vettä kyllä pois. Tuomolta, jos olet legendiskuppiin vettä pois, sä muutut vielä tässä raapeammaksi. Lihasmassa sun riittää ihan, siis katso tätä paksuuseroa Pekan ja Tuomon selässä. Toi on, tuossa on niin kuin senttejä paksuutta, niin kuin sen kerrosta vaan lihasta. Niin, täällä. Siis toi on ihan saatanan paksu. Toi on paksua lihaa. Tätä on kehorakentus. Siis nimenomaan toi on kerros. Niin, niin tämä on kerrosliha. Tämä on vittu kerrostalolihasta. Kattokaa nyt tuota paksu, tuota latsin alaa. Toi on vittu kyllä raskaat hyvä. Vitun kulmasorut. Toi on niin kuin, toi on sitä raakaa vitun bodaustreenamista. Niitä saatanaisia kyykyt. No, kattokaa tuota selkää, ja sitten kattokaa tuon takaraivoa, niin mulla on takaraivossa ja seläs turkkaseitten grangin kasvot. Niin muuten onkin. Tiedättekö te vanhasta turtlesista, kun on se semmoinen kalju ukko, millä on patsassa se semmoinen aivo ötökkä, niin kuin se nimi on grangi, niin vittu on ihan grangin naama. God damn. Miten se kirjoitetaan? Grang, eli koolla grang. Just toi. Sun pitää zoomaa vähän tuossa kuvaa, sitten me nähdään vähän paremmin. Ah, sorry bro. Joo, en mä vähän, no voitan mä, zoomat sä tälleen. Ei me. Vittu ei edes annut summat tolleenkaan. Senia näytti tänään mulle, se näytti tota mun takaraivoa, se repeili ihan vitusti, sit se oli, että sulla on tän naama, mä sanoin haistaa mitä pidempä sä katsot sen hauskemmaksi tähän muuttuu? Ai saatana. Ai vittu. Okei. Ei ollut näin hauskaa. Ei niin. Me ollaan ehkä vähän väsyneet ja vittu hiilari pöhinöissä. Ei tässä ole sokeria kauheasti tullut vedetty viimeisen vuorokauden aikaan. Vittu, mä käytiin kaupassa, mä vedin Snickersin jäätönä sen patukan, niin mulla tuli niin hirveä, että kun mä olin vetänyt sokeri jo aikaisemmin, mä olin vetänyt ennen kuin me kauppaan lähdettiin, mä olin vetänyt varmaan joku 3 korvapuustia, sitten mä olin vetänyt 2 sellaista pientä karkkipussia, niitä Hartsportin, mitä oli päkkärillä, sitten mä vedin vielä sitten pulla pitkoa, 1/4 sit pullapitkosta, sitten me lähdettiin kauppaan,
mä vedin sen Snickersi. Vittu, mulla tuli niin hirveet sokerihuono olot. Sitten kun me tullaan tänne niin kuin himaa väkkiin, mä vaan naureskelen yksikseen tuolla sähköpotkulaudalla, kun mä ajan tuossa noin. Mä meinasin, mä painoin jarrua, kun mun piti painaa kaasua. Sitten mä olin, että oho, sit sen jälkeen se mulla, mikä sulle tuli? Mä sanoin, eikö mun piti painaa kaasua, mä painoin jarrua vaan hengas. Sitten mä vaan repeilin yksikseen. Sitten sanoin, että oot sä ottanut tänään ADHD-lääket? Mä sanoin, että oon mä ottanut, mutta sitten kun mä menen sokeripärinöihin, niin se on ihan sama, onko mä ottanut ADHD-lääket. Niin jo, niin jo. Hei, Tuomo, ota. Tuomo, ota kapergolineen nytten. Sä tulet olla vitusti kuivempi ja parempi pelkästään sillä. Okei. Okay. Kapergolineen pikkusen. Yksi, ehkä puolikas viikkoa. Riippuu paljon sitä treeniä nyt lätkit. Sä löydät niin paljon treeniä, että sulla olisi vähän prolaktiini, niin sä oot sen pidetty. Mä oon vetänyt sitä ihan, mä vedin ihan överistä sitä viime viikolla. Niin, sitä mä meinasin, että sä tekit oman työtehtävänsä, mutta prolaktiinit on omat jutunsa. Jos sä kuivetat sen siitä tai vedät se prolaktiini haltuun, niin se menee pelkästään sillä ihan erinäköiseksi. Se on melkein finalisoitua koko homma. Joo, mä vedin kapergolineen, niin mä vedin sitä, mä vedin itse asiassa tällä viikolla, mä oon vetänyt sitä varmaan joku 5 grammaa ainakin. Tää? 5 milligrammaa siis. God damn, vittu, mä 5 milligrammaa. Oikeesti? Siis se, joo, on. Okay. Joo. Toni oli ehkä oikeassa siinä, että älä tankkaa yhtä toinenpäin, sä oot ihan täynnä. Sun täytyy vaan saada toi pieni neste tosta kuriin, sä oot saman täynnä, niin se on siinä. Se on ihan, sit sä tuot ton niinku rutikuivaksi, Jore Jets kireyneeksi tän, sua ei vittu pysäytä kukaan. Sit se on niinku, vaikka sulla ei ole täydellinen malli, mutta toi paksuus ja siihen kun saat sen kireyden kuivuuden, se on oikeasti pro-tason menoa sitten. Toi oli kyllä hullu pose äijällä. Toi on paksu, joo. Toi on niin kuin Niko sanoi, toi on niin vitun paksu. Tota sä et näe muilla. Tällä tyypiltä, voittajalla sä näet sitä kyllä samalla tapaa, mutta ei ole toista, niin kuin, no ei silläkään tässä posessa. Kattokaa kuinka laiha. Ei. Nimenomaan just se, että toi on kyllä ihan vitu oma luokka. Vittu toi krängi kyllä, mä en pysty ansiinaan. Tota, niin mä katson, mä olen aina etsimään tuota krängiä oot Tuomas nyt. Tatuois se tonne. God damn. Näitä oli jossain, missä se oli, jossain Dropboxissa oli noita kisakuvia. No mä en saanut sellaista Dropboxia nyt, mä en ollut kisaamassa. Mä oon tällainen nuori kansalainen, mä joudun se tyytyä pakko. Ei, mutta kyllä sä näet, koska puolisollakin, se laittaa mun linkin. Mä laitan sulle, Timo, tulemaan se vaan tuo WhatsAppissa. Laita mulle kanssa, tulee tuolta IG:n kautta, jos sä saat. Joo, saan. Oota hetki, mä kopioin, mä lähetän Timo sulle ensin. Laitaanko mä katsoa sieltä? Timo voi kanssa lähettää WhatsAppin. Onko se eri kuvia vai? No siellä oli ainakin kaikki mustavalkokuvia. Siellä oli mustakin, oli niinku siis semmoisia. Mä en nyt oikein tykännyt omista kuvistani, mutta siis puoliso vaan lähetti. Älä huoli, kyllä me päästään niihinkin. Oho. Tuossa on joku kuva meikäläisestä. Toi on hieno. Oota. Haluatko sä sanoa, Timo, sun numeros vai haluatko sä, että mä laitan sen IG-kautta? Laita WhatsAppiin. Sulla on mun WhatsAppi. Siis mä laitoin sen Timo sulle. Möykystä mä puhuisin. No, Timo varmaan voi laittaa. Onhan Timollakin toi. Hei, Möykky, mä laitan sulle sen tonne joka tapauksessa. Tonne mä laitan sulle mun numero, niin laita mulle vaan WhatsAppiin suoraan. Kaksi ADHD, tästä vittu säätä. Jep, mä huomasin, tiiätsä, mä huomasin Nikon kanssa, kun juteltiin tuossa noin, niin vittu, mä olin jo yhdessä kohti, mä olin silleen, että vittu, meidän pitäisi oikeasti antaa näille äijille jo puheenvuoro, että meillä vaan niin kuin juttu kahdestaan. Joo, me voidaan ottaa teidän toi Kemal ja Tessa, Timo, pois tässä linjoja. Tiedättekö, mä keksin teille ohjelmanumero. Hei, teidän pitäisi alkaa tehdä oma podcasti keskenään, mutta se on ADHD-podcast ja se kestää aina 10 tuntia per jakso. Ihan täyttä tykitystä. 10 tuntia ihan non-stoppina, vaan hirveätä vittu selitystä. Jengi laittaa sen työpäivällä kuulokkeesta soimaan, niin vittu jengi tekee ahkerasti duunia, kun kuuntelee, kun noin kaksi vittu ADHD selittää ihan innoissaan. Jumala. Vittu toi Tuomo Krönikki. Mä en enää pysty tähän vittuun.
Mä heitin äijälle mun numero, jos haluat, jos joskus niin tulee jotain tai tälleen näin, niin vois äijäkin taas ihan siisti ottaa vaikka kahdestaan ja jossain vaiheessa jotkut podcast-höpinät. Joo, joo, ehdottomasti. Mähän teen etänä noita huumorikahvijuttuja, kyllä olisi kyllä nasta ottaa äijä vieraksi. Joo. Missä ne vitun muut sarjat? Eikö tässä ole, onko tässä vaan raskas sarja? Mä oon käynyt näitä kuvia läpi vaikka vuoden tässä. Joo, panruksi, siellä pitäisi valita. Ah, vittu, mä pyöritän yhdessä sivulla, no ihme, mä oon vittu katsottu samoin kuvia varmaan 30 kierrosta. Vittu, mä oon milloin mä vaihtuu tämän kategorian? Vittu, olis joku nyt sanonut? Katsoit vaan nauhoit, laitoin... että se on just 15 minuuttia tuolle. Mä laitoin tota, sun tulevan tuomani tota, on se linkin. Joo, thanks. Toi jotenkin mä laitoin Perkkiölle, mä laitoin viesti, että toi on vittu toi makea toi se Perkkiön toi parta, että kun on siltä. Niin joo. Siis se on joo. Ne kyllä tuon Heinosen kanssa kyllä loisti ihan helvetisti tuolla lavalla. Okei. Nyt me ollaan katsojia, nyt me arvostellaan. Meneekö sijoitukset teidän mielestä tässä sarjassa oikein? Nyt voi kaikki sanoa, että hei, me kaikki fanikiikarit ei mitään pahaa kieltää pois, mutta nyt me leikitään tuomareita. Me ei ole tuomareita, me leikitään leikkiä. Tämän perusteella, niin toisaalta täältä Atelta puuttuu täysin niin kuin eture- ja takareisi. Siis tuon perkele etureisi on pakara, kireys, eli alakroppa menee hands down vasemmalle puolelle. Sitten katsotaan vaikka yläkroppa, ei edes katsota balanssi tällä hetkellä. Mun mielestä, mun oma mielipide tässä näin, niin, tota, niin Perkkiö olisi kuulunut olla ykkönen. Tässä posissa ainakin. Käydään vaikka nyt vaikka, entäs Heinonen? Se on vähän välimaastoa molempia. Niin jo. Mutta sitten taas, kun täytyy sanoa, että Atelmi, niin silloin sitten taas yläkropasti, niin sillähän pitää säikeä sitten taas tuolta niin kuin... No katsotaan. Silloin oli kyllä hyvä kireys. No Atte. Ja mallikas kyllä toi X-shape on hieno. Jos miettii siluetti, jaloista erottuu kyllä kaikki Sartori. Niin jo. Ja keskivartalo on Siro. Aika tasapainoinen paketti muutenkin. Et tosi balansoitu ainakin tää. Siinä on kato Nikokin vieressä. Joo. No Niko ei tulee se vaan paljon enemmän selvästi kuin niin. Mut Nikos tulee mieleen se semmoinen vanhanaikainen, niin kun sulla on noin puikkoviikset, niin tulee niin se, että se vanhan ajan kehon rakennus jotenkin. Jep. Joo, sen takia mä oon kehon rakennuksessa, enkä tuolla noin klassikisen. Kyllä. Tääkin on hieno mallikas pose Atella. Tosi, niin joo. Tosi mallikas. Niin, siis nimenomaan se, että se on tosi mallikas nimenomaan, kyllä joo. Se on tuonut selvästikin niin kuin lisäpotkuu atestetuksi. Täysin kuiva kyllä yläkropasta. Niin joo. Ihan hyvä kireys Atella kyllä, tosi balansoitunut. Atte on aika kokonaisvaltainen. Tuossa kun mä vertaan nyt tässä koko aika itteni esimerkiksi, niin ehdottomasti mun tarvitsee saada toi mun kireys niin kuin sieltä raavittuu nyt vaan. Niin. Mut mä veikkaan, että äijällä on ollut just se, kun sulla meni se vatsatukko, saisit ollut kireempi. Koska mä näin sut oikeasti kuvista jo, että kuinka helvetin kireessä kunnossa sä olit ennen puntarille menoa ja kaikkea. Niin mä veikkaan, että se vatsan tukkosuustekit on sulla. Joo. Niko Stairmasteri nyt. Hakkaat Stairmasteri 2 tuntia joka päivä kisoihin. Ei mene vikaa vittu varmasti, kun teet. Tämä ei ole Niko. Mikä värissä haluaisi Nikolla oli? Punaiset. Punaiset. Ei ole tämä. Mä en ole siitä.
Vaihtuiko nyt sarja jo? Tämä on sarja. Joo, sarja vaihtuisi. Mutta tuolla löytyisi jotain mustavalkokuvia, missä mitkä oli semmoisia, niin kuin, mitkä ei ollut sitten niin kuin just näitä. Joo. Mene siihen äskeisen näkymään, niin sieltä saa varmaan scrollattua aika hyvin niitä. Nyt pääsen sinne sarjoihin. No katsotaanko tota... Tässä tulee... Milloin tulee toi Kemali? Eikö Kemali ollut ensin? Joo, varmaan tulee. Joo, miesten oli eka. Kato, miest. Sattumalta. Siinä on mä. Joo, hieno kuva. Miten sitä hyppäsi tänne? Fuck off. En mä tiedä, se varmaan ehdotti sitä. Most muscular. Okei. Okay. Sieltä tulee Kemali. Sarja oli siinä. Kaksi mistä. Olisiko mut suurentaa tätä? Katsotaan niitä. No. Näettekö sitä hyvin? Joo. Joo, joo. Miten sä Heikemalin sijoittuisit? SMHP. Okei, okay. Onneksi olkoon. Hei. Onnittelut. Kiitos, kiitos. Oli kyllä Nuutin kanssa semmonen 1v1. Ei tota, ollut enempää noita. Ei tässä varmaan hirveän paljon noita kuvia sitten. Tuosta per sarja. Ei mä luule, että nää on... Pelkkiin mustavalkoisia otettu vähemmän. No mustavalkokuvia. Mutta ne oli itse asiassa hyviä kuvia, mitä mä kerkäsin kanssa katsoa, niin ne oli niinku, että oltiin yksilöissä saatu mun mielestä ihan hyviä kuvia. No kyllä. Ja tässä valotuksessa näyttääkin paljon ihan erilaisilta taas ihmiset. Ihan erilainen. Tämä porukka on vielä kireämmältä kuin noissa peruskuvissa. On jo mun... No on tyylikkäin kuvia. On joo. No on jopa semmoisia, että näitä voisi laittaa niinku omaa somea. Kyllä, kyllä, ja seinällä. Mm. Mutta mitä niinku mä en oikein... Mikähän oli laittanut sinne jotain, että jos sä haluut... Oliko se, että sä et saa julkaista näitä? Vai sais... Niin ei varmaan saa, täytyy no varmaan sitten kysyä. No niin, mä en mennä sitten sä katto tässä vittu. Eikö? No jos et saa tuu, ei mulla ole oikeutta tuohon vielä. No jos mä saan lupaa, niin te katsotte just meikäläisen logoa tai jotain erittäin kivaa lomakuvaa, kun Timo istuu jossain kylpyammessa tässä. Me arvostellaan tässä kaikkea. Eikö te katsotte sitä aivojuttua? No ihan vittu on makeita, hirveä flow näissä kuvissa vittu. Jengi katsoo jotain vittu. No niin. Kohta ajalla tulee lasku noista. Sitten se pakoilee taas. Joo, en voi tulla Suomeen, voi olla Brasilassa kaikkialla haastamiehet perässä, vittu. Äijä vaihtaa maata taas. Joo, koko ajan pitää vaihtaa maata, vittu. Joo. Äijä on Kambodsassa seuraavaksi. Mutta kun mä mietin just sitä, että tuossahan on kumminkin toi niin kuin Miken toi logo, että sehän on... Ei kun ota, hei Viki, jos paska menee tuulettimeen, mä joudun kadota, niin mä otan kun läntiseen päin meette, siellä on semmoinen paikka, mihin mutta hei, sitten. Hei, puolisohan sai siis ton, sehän multa linkin laitto. Joo. Siis mun puoliso laitto ton linkin. En mä uskon, että mustavalkoiset, mutta näistä sanottiin ainakin mun mielestä näistä vissiin, mitä on nyt täällä pakkiksella, niin mä en tiedä, oliko ne niinku näistä kuvista jo. Mutta mä en tiedä, meinasiko se sitä, että jos sä julkaiset silleen niin, että sä jotenkin julkaiset ilman sitä, kun tuollahan on alhaalla lukee se Mike logo ja tälleen näin, niin onko se sitten niin kuin... Boom, bitches, get out the way. Aika kova. Joo, vielä vähän kirempi olisi saanut olla.
Meikä on nyt tossa kohtaa tiputtanut jo 35,5 kiloa painoa, vittu. Herran jumala. No vittu, meikä pitäisi oikeasti mennä siihen ohjelmaan ensi kaudella. Suomen suurin pudottaja. Mä lihotan äkkiä itteni, vittu, takas 130, menen paskoni täijien päälle sinne. Mut kelatkaa, tää äijä söi sen puhtaasti. Vittu, tää äijä syö ihan vitusti. Siis se syö ihan vitusti riisiä vaan. 2,5 kiloa keitettyä riisiä päivässä. Äijä turpos aika hyvin. Se oli aika lihaksikas vuosi. Se oli sun ensimmäinen kunnon offi. Et me tehtiin ekaa kertaa kunnon offi, niin se turpos ihan huolella kyllä. Vittu, kun tulisi se vanha ohjelma, mikä tuli aikanaan, se rakas, sinusta on tullut pullukka. Sä olisit voinut mennä siihen. Joo. Siinä olisi saanut kyllä hyvin näkyvyyttä. Kyllä. MTV, katsot, kun meikä vittu kattaa 50 kiloa. Tää on Roni Ovaska, tää kaveri. Juu. Ronikin oli kyllä niin kuin se oli oikeasti ennen kisaa, niin se oli paljon kireämmässä kunnossa. Se oli oikeasti. Mä en tiedä, mitä te sanotte tästä Roni Ovaskasta. Tää vaikuttaa tosi, jos sä katsot pelkkää tuota naamaa, et katso kroppaa, niin tuo vaikuttaa tosi lempeälle tyypille mun mielestä. Toi on. Siis toi tulee, on. Tuossa naamassa tulee tosi hyvä fiilis, kun katsot. Tuo on niin tosi lempeolon äijä. Suomalainen mies. Tämä on hyvä suomalainen kuva. Miltä suomalaisen mies näyttäisi? Tämä olisi se, mitä mä ajattelisin ekana. Roni on ihan hemmetin mukava. Me ollaan juteltu paljon. Ei nyt ihan päivittäin, mutta tosi paljon ollaan Roninkaan niin kuin yhteyksissä. Kato, siinä oli Tomppa. Jep, niin oli. Joo. Tämä oli hyvä kuva Tompasta. Ei. Tämä näyttää yhä brasililaiselta kehorakennusvalmentajalle, tosi vanha mies. Sekin niin näyttää, onko toi suomalainen edes? Karamani. Olikohan Nuutti ainut suomalainen, eikö niin sitten toinen? Yleensä tuolla aika paljon ulkomaalaisia. Ei, tuossa. Ei. Mäkin on suomalainen. Et ole. Suomalainen. Mä olen syntynyt täällä. Tässä tota... Joo, joo. No mutta ei, esimerkki. Jos minä Melissa saadaan lapsi, niin se on suomalainen lapsi, eikä brasililainen. Totta. Niin. Se saa brasililainen saada kansalaisuuden, ja sitten mekin saadaan kansalaisuuden. Se on sellainen, fuck yeah, mutta silti näin mä ajattelen kuitenkin. Että... Toi olisi niin teidän plääni, vittu. No mutta niin en näkyy. Mä halua kirousta itselle, niin sen takia mä saan kansalaisuuden. On kyllä. Timo on silleen, hei. Melissa, tehdään lapsi. Pidetään vähän aikaa sitä meillä sille, että me saadaan kansalaisuus. Sitten dumpataan se vittu. Minkä mallainen mun lapsi sitten on, kun mun vaimo on suomalainen ja mä oon bosnialainen? Ai mitä on? Minkä mallainen mun lapsi? Niin, 50-50. Mutta joo, siinä on kuva Nuurista. Nuuro ihan, siis vittu, se on hyvä äijä. Me ruvettiin puhumaan joku varmaan 3-4 viikkoa ennen kisoja ruvettiin räpättää sen jälkeen ja bondattiin ihan huolella. Sillä oli kyllä tosi hyvä kunto. Joo, siis... Mut tuomarit kommentoi mun mielestä, ainakin mitä sen mulle sanoi, niin sen gynoa. Mm. Mä olin sanomassa, että sä hävisi tämän gynon takia. Se olisi ollut aika... Koska nyt katsotaan siis tästäkin niin kuin... kuvasta. Yep, tätä yep. Kuvaa. Tästä vertaa sitä niinku... Tästä tyypistä voi olla... Siis tästä tulee... Tässä on pro-fysiikka, mens-fysiikki tuolla äijällä. Mut juu. Ei se muuta kuin gynot kuntoon ja se on... 2 viikkoa, niin se voi olla siellä, jos se menee Turkuun, niin se voi olla aika tappava siellä. Joo, mutta kun Turussa ei ole menssiin, niin se on taas vähän huono. Ei, niin vittu, niin mun olikin. Meikä vittu tarvii sitä paksuutta siihen selkään, se puuttuu. Hei, nyt oikeasti harkitset sitä klassikki fysiikkiä. Tulemista Turkuun. Ei, mulla on niin posetkin, en ole niin, kun meillä on vähän, se vähän sutkin sitä, meidän goal on se pro-kortti tänä vuonna. Niin tämäkin äsken oli vähän semmoinen, no käydään vähän testailemaan viimeistelyitä, tiedetään vähän se paremmin sinne sitten. Ja se, meillä on se regional, se vaadi, kun no sinne se oli niin vielä off kuitenkin, että se mikä viimeistely, mikä siellä toimii, ei välttämättä toimisi myöhemmin kireämmän kunnolla. Niin. Että meillä on plääni on kumminkin se siellä laittaa paukut sinne. Niin, mutta eikö tuon pitänyt tulla, ketä sä coachaat kans, niin eikö sen Mikon pitänyt tulla kans kisaamaan? Vai onko se vasta myöhemmin? Sen piti aluksi tulla, mutta sitten siellä oli kaikkien näköistä, ei ollut oikein vuosi sille, että siellä oli vähän
kaikkea muuta menossa kanssa elämässä, niin liian monta juttua. Tässä pitää aika paljon aikaa ja semmoinen niin rauhallinen tilanne, niin sitten se oltiin, että no otetaan vielä ensi vuoteen, että kerkeä tähän lihaakin näin. Tuo olisi tosi paljon kaikkea uutta sen elämässä. Tämä on hieno kuva, hieno hymy, oikein tämmöinen mallipoika. Musta tuntuu, että gynoja, niin ei ole gynoja vittu. Ei ole, mutta vittu, mulla kuivus toi kunto. Tosta, toi on niin kuin nyt varmaan ne ekat poseilut suolakierrot. Sinä ja Henkka, te molemmat kuivutte, te lähdette kuivumaan tosi myöhään. Se lähti kuivumaan sitten just niin kuin edellisen, se vika yö te kuivutte ihan vitusti. Se pitää aloittaa pikkusen aikaisemmin vielä, se kuivattu. Ja sitten molemmille lisää hiilarivaa. Niko on kuin patsas siellä sohvalla. Mulla on... Timo, laista ne mitalikuvat. Nukkusin vähän huonosti, en tulin syöty niin saatanasti, ja mulla onkaan tulee semmoinen olo, että taas tarvitsisi ehkä syödä, mutta aika vitu unikin tulee vaivaa. Mulla on pakko lähteä kohta tästä lähetyksestä, mä haluan mennä vähäksi aikaa vielä tuohon viettää aikaa sen jankaan, kun Katsotaan klassikki, kun siellä on Henkka, tämä on mun toinen valmennettava. Henkka kisasi eka kertaa klassikissa. Niin, silloin vähän pitää saada kireämmäksi, että sille jalat oikein lähde erottua kunnolla vielä. Ja pikkusen rasvaa sieltä pois. Yläkroppa, keskivartalo on tosi hyvä. Selkä levenee kivasti. Kädet on vähän tuommoiset priorisoitavat, että niihin ollaan tehty nyt vuoden aikana aika kiva priorisaatio, mutta se vaan vaatii vielä vähän aikaa, pari-kolme vuotta, niin sitten saadaan samannäköiset kädet kuin meikäläiseltä. Henkkahan taisi olla seitsemännellä sijalla, että se oli lähellä. Joo, oli tosi lähellä, ja jokuhan olisi laittanutkin jotkut tuomarit sen niin finaaliin, että vähän... Tämä oli aika hajannainen tämä lyhyempi meidän klassifysiikki sillä, että kaikki oli tosi erinäköisiä, niin, tosi paljon puutteita. Niin kaikki oli heikkouksia, niin kukaan ei ollut down on the point. Kaikki oli vähän se, että sekin, joka oli vitun mallikas. Paitsi mun mielestä voittaja, niin kyllä se erottui sieltä. Joo, se voitti se voittaja, mallilla, se... mutta se oli ihan, ei se ollut viimeistelty. Et sekin oli, niin kuin, se voitti mallilla sen fysiikan muodolla vaan pesiton. Se on tosi nätti, se on tosi nätti. Siis onko se voittaja? Ihan saatanen hieno. Meidätkö se kiinnostaa? Minkä mä joo, Kinnunen just. Joo, onko se just, mikä on siinä Legion podcasti? Se voitti sen pitkän. Pitkä klassikki. Joo. Joo, mutta silloin kyllä ihan hullu klätsi. Mä puhun eri sarjasta. Sä pyytit lyhyesti mä vai? Niin. Juu. Mut kato nyt vittu noin crazy kakkossijalla. 5-9 taisi olla kakkossija. Hei, tää oli hyvä kaveri. Tää on mun kanssa samassa tiimissä. Niin, se oli hyvä silloin lauantai aamulla. Mä lähdin ihan satana aikaisin kävelemään sieltä, missä oltiin samassa paikassa Tuomon kanssakin yötä. Mä lähdin kävelemään sinne rantaan, niin tää äijä lausti kroksit jalas sieltä. Niin, että saatana, että on jalat vähän jumisia. Kun alaselkä oli jumisia. Jumalautet, kruppu on ihan pännissä. Ja mä katsoisin ensin, että mikä sieltä oikein lausta. Se oli niin lyhkäsi askeli. Ja mä oon nähnyt tämän kaverin, niin me ollaan oltu samaan aikaan Tampereella kuntatsekissä, niin tuolla noin Jarin tykö, niin mä katsoisin yksi kerta noita jalkoja, ne on aivan hävyttömät. Tiedätkö, mikä tässä jalossa on juttu? Tämä pointti on sen tibialis anterior. No on paksut reidit, paksut pohkeet, mutta kato vittu millainen möykky tuossa tibialis anteriorilla on. Se luo ihan vitun hassun näköisen mallin sun pohkeeseen. Ootas nyt. Mä taas kusin tän. Wait a minute. Saisiko se näin? Noniin, nyt mä näytän tälle. Kattokaa, kun toi kirjain, te huomaatte tossa möykky eteenpäin. Se kunnon pallo tulee tässä. Se on niinku pallo. Se on tämmönen niinku soikeamuotoinen pallo, jos laitettu sen sääreen. Että se pullottaa tätä etupuolelta. Mutta silloin niinku oikeasti, musta tuntuu, että se on tehnyt, niinku, se on varmaan tehnyt hakkikyykky ihan saatanasti, niin silloin on tullut tuo lihakin tuohon eteen. Siis ei, kun teetkö mitä, tämmöisiä ihmisiä, kun sä näet, niin sun täytyy niinku
seurata niitä 24 tuntia. Ja jossain vaiheessa se tekee jotain niin vitun outoa, että se kävelee yhtäkkiä jollain niin kuin yhdellä varpaalla vittu kauppaa. Ja sitten sä tajut, siellä on tällainen rutiini, että se tekee tämä sen takia, koska noin on tehty jotain. Kato nyt vittu, ei kukaan synny tuolla, ei kukaan ole tuommoisen satanan. Ja kun toi satan upotettu sellaiseen voimapataan, mihin Obelixkin tungettiin, mutta vaan niin kelkkaa minkä kukaan. Tuolla on varmaan törkeä kokonaan kullikin, koska siellä on sekin kullikin on dipannut, jossa on niin kuin upotettu sellainen. Ihan pakko olla joku tällainen keissi. Oh my lord. Mä en kysynyt kyllä aamulenkiltä sitä hänelle. Onko se kulli upotettu johon? Sillä se aloittaa se, hei mitä sä kaverin kanssa? Mä kyllä puhuisin hänen päivätä jaloista. Voisit sä niinku vilauttaa vähän sen? Me ollaan nyt tässä, kun me oltiin sen luontopolulla itse asiassa, niin emme ole ihan kahdesta tässä nyt. Tässä on muuten aika hieno tämä, mä tykkään tästä. Kukas tämä tyyppi on? Tämä on hieno, mä tykkään tästä. Tämä on... Sai meikäläisestä funin. Oli kyllä kirja Tobliikin. Onko se tämä sama tyyppi? Taitaa olla. Ai, mä tykkään tästä mallista. Ai, että tämä on hieno. No, katso, tuossa on. Kelatkaa tämä fysiikka plus 15 kiloa. Vittu. Tästä tulee se Andrew Jack-fiilistä vähän se. Tuossa on. Tämän mä haluan nähdä 15 kiloa isompana joskus. Siis. Nyt kun se näkee tämän podcastissa, että ei vittu. Okei, hei, mielipide tästä. Nyt mä rupean tekemään lihaa. Mielipide tästä. Teillä on tämä Elmeri tässä ja tämä meikäläisen uusi idoli. Kumpi näyttää teidän mielestä lihaksikkaalta kehon rakennut? Minä olen rakentanut kehoa. Tämä, joka näkyy maha osuu niin kuin selkään, että se ei näissä ruokaa viikkoon, vai tämä, joka on treenannut keskivartalonsa lihakset, jota hän demonstroi. Kumpi teidän mielestä kuuluu tähän lajiin? Koska mun mielestä toinen näyttää vitu tyhmällä, kun hengi vetää vakuumia. Anteeksi, mä sanon, mutta missä näyttää lihakset? Niin kuin poistatte yhden lihakset. Tuossa ei ole mitään. Ei, show them. It's body building. Body showing. It's a fucking show. Näytä meille lihakset. Joo. Siis mulla tulee mieleen tosta kaverista, sori, hänen puolestaan. Siis me ei puhuta paskaa ihmisestä, vaan niinku poseraustyylistä. Joo, mutta mun on poseraustyylistä nimenomaan. Mulla tulee mieleen niinku joku, tiedätkö, tällainen niinku Walking Dead tai sitten tuommoinen Evil Dead leffa, missä on niitä oikein sellaisia luurankomaisia zombeja. Tiedätkö se, miksi mä puhun paskaa tästä säästä? Mä aina halun tuollaiset kikkarahiukset. Mulla on hiuksia, mulla on kuin kaaliukato. Jos mä saisin valita hiustyyliin, mä ottaisin aina tuolliset kikkarat. Mä veikkaan, että mä tiedän, miksi Elmer poseeraa tolleen, kun mä oon kattonut kanssa sen silloin, kun se oli SFUs vielä. Siis sillä ei ole kovin syvät vatsat, tai ainakin mun mielestä. Niin sehän Sigma Abs, mulla on sama ongelma. Juu, kerro. Mä hakkasin siis vatsoin vittu puoli vuotta joka päivä tunnin. Joka vitun päivä. Mä tein joka päivä vittu tunnin vatsoin. Mä vaan hakkasin ihan vittu ADHD-lääkin päällä vittu vatsoin joka aamu. Saatana. Siitä mä saan rakennettua. Mulla kesti vittu 15 vuotta. Mä yritin vähän tehdä. Mutta mä päätin, vittu, jos mä vittu teen, niin vittu, mutta sitten tehdään. Sitten tehtiin joka päivä. Joka päivä ei luovuttanut. Vaikka kuinka sattui, niin jatkuvaa. Sitten kaikki oli se, mitä vittu sun vatsoilla tapahtuu. Mä sanoin, no vittu, kerrankin mä vittu treenasin niitä. Et ei vaan, sitä ei saa ottaa, jos sulla on heikot pohkeet, niin mua vituttaa kaikki ihmiset, jotka sanoo, että joo, mulle ei vaan kasva pohkeet. Ei, sinä olet vaan vittu laiska. Jos sä hypit 10 minuuttia joka päivä pohkeella, hypit, niin kuin teet nyrkkeily on juttu, ihan hypit hyppynaruun. Sä et tarvitse mennä salille 10 minuuttia, kun pompit joka ikinen päivä, tai vaikka puoli tuntia, samaan aikaan kun katsot salkkareita. Pompit sun päkiöllä. Ne ei voi olla kasvavat. Niin, ne kasvaa väkisin. Se on niin yksinkertainen juttu, että jos sä puolta tuntia jaksat tehdä töitä joka päivä liasryhmän eteen, niin sit sä oot kyllä laiska mun mielestä. Et tälleen mä aina saan. Ja talvella meet vittu luistelee jotain satana jäätä ympäri, vittu, siinä kehittyy varsinkin, ja toinen on just joku pyörällä ajaminen, missä kans kehittyy oikeasti. Mutta siinä on kans toi, kun totta kai Elmerin kannattaa heittää toi pose, kun toi näyttää Elmerille niin paljon paremmalta. Totta siis kai sä yrität pelittää sun heikkouksia. Tietenkin, urheilijana tekee oikein päätöksen. Mä vaan puhun niinku siis poseraustyylistä, että kummasta mä itse tykkään. Mä tykkään itse niinku se, että kuitenkin olla lajissa, missä halutaan näyttää lihaksia.
Niin, niin mun mielestä silloin näytetään mun mielestä vatsalihaksia, ei selkärankaa, että mä vedän vatta sisään. Nää, no tässä sama juttu. Mitä Tiko äsken sanoi, niin kattokaa kaikki poseja. Ja minkä takia tämä näyttää, jolla näkyy nämä vatsalihakset? Se näyttää ihan eri luokat muihin vertoon. Niin näyttää. Se taas näyttää lihaksia, mitä te ette uskalla näyttää. Niin kuin se on aina, joka voittaa sen osa-alueen, koska te muut ette näytä edes sitä tavallaan. Vähän niin kuin meikä heittää pelkkää oikeat kylkeä Men's Physiques, kun se on komeempi se oikea kylki. Ei ole, me ollaan puhuttu tästä. Vittu, toi on kyllä kova toi äijä vittu, kun katsoo tätä kokonaisuutta ylipäänsä tuossa. Niko ja Möykky joutuu vielä olla tuomarin tässä meidän väittelyssä, koska me keskusteltiin tästä asiasta ja me ollaan eri mieltä. Kemali sanoi, että sen tyyli poseraa on parempi, mä sanoin, että mun esittämä tyyli on parempi. Eli me näytetään teille molemmat puolet, ja te sanotte, kumpi on parempi. Tämä laitan, ota. Tämä on yksi. Joo. Noin, mä sain sen tuon talteen. Ja missä tuo? Teet sitä poserausta jossain muuta. En usko. No vähän jossain saattaa löytyä. No tässä näkyy, tässä on saanut, tämä on se sun poseraus. No niin. Kemalin mielestä tämä tyli parempi poseraa, koska sen oikea kylki näyttää paremmalle, mutta mun mielestä se ei näytä, koska se ei näytä tätä puolta. Se voi näyttää tätä rintalle, koska se jännittää tätä rintaa, ja se tuo olkapään eteen, saa tuotua olkapään. Se näyttää paljon isommalle, kuten tässä. Niin, mä meinas. Tässä mun mielestä tämä on parempi. Mä oon ihan tämä on parempi. Mutta se on niin ajatuksista asia yrittää tässä muuttaa. Tässä tulee kokonaisuus niin kuin enemmän sitä, esille. Joo, ihan ehdottomasti niin kuin toinen. Tämä versus tämä. Tämä on parempi. Tämä. Ei mulla ollut noin paljon tilaa laittaa käsiä tälle heitos, kun mä olin äijän väli. Olisit tullut sen eteen. Se vittu työnnät sen pois tilaa. Mitä alkaa menemään? Mäkin olisit tehnyt vaan silleen. Vittu mäkin. Ehkä vittu tilaa. Sopii tuonne sortseihin hyvin vielä niitä tenisiä. Ai vittu. Kun meikä on se naisi. Meikäläisen pakko poistuu pikkuhiljaa. Joo, laitellaan vaan tältä erää purkki. Oli kyllä hauska kisa. Haluatko sitä vielä sanoa nopeasti kiitoksia joillekin ihmisille? Niko, Möykky aloittaa. Mä joudun sanomaan puheenvuoron. Joo, Möykky aloittaa. No, mitä mun pitää kiittää? Ennen kaikkea mun pitää kiittää, mä kiitän niin kuin yleisöä, siis oikeasti tuolla niin kuin kisoissa, siis se kannustus ja se kaikki. Oli ihan mieletöntä. Kiitän vielä erikseen tässä näin Turoa, joka koutsasi mua loppumetreillä. Kiitän hänen vaimoa myös, mikä oli päkkärillä huoltamassa ja jeesamassa mun naista siellä huoltohommissa. Naiselleni on totta kai niin kuin, hemmetin kiitollinen, ja että on jaksanut mun kaikki kiukuttelut sun muut. Ja sitten Toni Kohost pitää niin kuin, kans haippaa, että se oli kyllä. Ja sitten tietenkin Timo on ollut ihan helvetinmoinen tuki niin kuin oikeasti siinä, että se on jatkuvalla syötöllä kysellyt meikäläiseltä niin kuin kuulumisia. Ja sitten se, että rekordas mulle silleen, että äänitti, että mä sain harjoitella niin kuin poseeraukset niin kuin oikeaoppisesti uudelleen, näin niin kuin oikeasti 8 vuoden jälkeen comebackin tehneenä, niin se oli kyllä ihan mieletöntä. Ja muutenkin, en mä tiedä, siis tässä on ollut niin paljon niin kuin oikeasti tukemassa meikäläiset, mutta suurin kiitos niin kuin oikeasti täytyy sanoa niin kuin, omalle naiselle, Timolle, Turon vaimo, joka oli siinä loppumetreillä, oli siellä niin kuin päkkärillä, että ne on ehkä semmoiset, niin kuin, ja jos joku nyt unohtui tästä näin, niin totta kai mun kaikki niin kuin, perheestä, ketä on ollut tukemassa, niin totta kai niin kuin, ei niitä pidä unohtaa, mutta jos jonkun nimi nyt jäi sanomatta tai mainitsematta, niin olen kiitollinen kyllä kaikille, ketkä on ollut tukemassa mua. Niko. Kyllä. No tosiaan mä aloitan ihan sillä, millä Möykky lopetti, että jos mä unohdan tässä jonkun nimen, niin se, että se ei ole täällä unohtunut. Tällä hetkellä on vaan vähän väsy, mikä painaa, mutta ehdottomasti omaa valmentajaa Jari Mentulaa täytyy sanoa, että se on joutunut vastaan ihan saatanan tyhmiin kysymyksiin tässä matkan varrella.
se on auktoriteetti, se ihminen. Mä tykkään siitä ihmisenä, mä tykkään persoonana, mä tykkään siitä tyylistä, miten hän koutsaa. Ja siitä rauhallisuudesta, miten hän jaksaa myös selittää. Ja ennen kaikkea, oikeastaan voisin sanoa, että isoin kiitos menee puolisolle. Se ymmärrys ja se kaikki, mikä tulee, että kun on energiaa vai että mäkään en ole puhunut näin paljon, mitä viimeisen vuorokauden aikaa on puhunut, niin mä en ole viimeisen 2 kuukauden aikaa varmaan puhunut. Niin se, että totta kai se näkyy, mutta silti se ymmärrys, mikä sieltä tulee, niin ei ole kertakaan tullut niin kuin mitään, että miksi se nyt voi jaksaa vaan tai jotain, vaan niin kuin hän ymmärtää ihan täysin, että se nyt kuuluu tähän näin, eikä siinä ole mitään. Se tsemppi, mitä sieltä tulee, niin kannustukset ja se kaikki niin kuin tuki, niin se merkitsee ihan saatanan paljon. Tietenkin haluan kiittää omia lapsia ja ehkä jopa pahoitella heitä, että iskä ei ole aina jaksanut. Silloin kun he on ollut mun tykö, niin mä en ole jaksanut lähteä välttämättä aina pelaamaan jalkapalloa just silloin, on kysytty sitä. Toki mä olen yrittänyt aina tsempata silloin, että kun lapset on mun tykö, että sit mennään ja tehdään ja satsata siihen. Kiitokset menee myös ehdottomasti mun personal-huoltajalle, mikä ei kuulunut Bulls-Lauti-tiimiin, vaan oli mun friendi, mikä oli mukana. Mun kehonhuoltaja, hieroja, Tonille, se on mun lapsuuden ystävä, ja ilman häntä olisi ollut vittumainen toi matka tuolla noin, koska äijä kokkas mulle, se kantoi kaikki mun kamaat, siis se sanoisikin, niin kuin, että sä vaan oot, ja hän tekee kyllä. Ja sitten kaikki nämä yhteistyökumppanit, ketä on niin kuin nyt esimerkiksi somen kauttakin ollut, ja kenen kanssa on tehnyt yhteistyötä, mitkä on pystynyt tukemaan tässä kisamatkalla olemista jollain tavalla, niin kaikki heitä haluan kiittää. Nimi olisi oikeasti ihan helvetin paljon annettavaksi tässä näin, mutta en nyt mene sitten oikeastaan sen enempää. Kiitos kaikille. Varmasti tiedätte, ketkä olette olleet tässä projektissa mukaan, niin että se nimi on täällä kyllä. Kemu. Jees. Isoin kiitos kyllä menee totta kai nyt mun puolisolle, hän on tätä katsellut nyt vähän yli 8 kuukautta, kun meikä on tiputtanut sen 35 kiloa ja meikä kyllä osaa olla vittu vaikea välillä. Ja häneltä on saanut aina supporttia, aina ottanut omasta ajasta pois sen, että pääsee meikään jeesaan ja päästään mun aikataulujen mukaan ja uhrannut omaa aikaa. Iso kiitos Aleksandralle kyllä. Ja sit mun perhe, mehän asutaan Allun kanssa omakotitalossa tässä ja mun naapurithan on mun vanhemmat. Että asun tossa 50 metrin päässä. Ja ihan mitä tahansa mä oon ikin tarvinnut. Sieltä on tullut jeesi, saanut vastausta heti. Aina kun apua tarvinnut, sieltä on saanut saman tien autoa lainaa. Kun mähän omista autoa edes tällä hetkellä, että pääsee vittu hakemaan kaupasta kanaa, vittu. Tarvii autoa lainaa. Mulla on auto kyllä. Kevali, sä asut aika lähellä mua, niin mä voin kustata sua kauppaa. Tehdään näin. Ja totta kai Timo. Timo on ollut täällä. Mulla on ollut ennen Timo yksi coachi. Se laittoi mut kyseenalaistaa vittu kaiken, mitä se laittoi mulle. Sitten kun mä kysyn jotain, niin sit tulee niin semmosia tyhmiä vastauksia. Kun mä kysyn Timolta jotain, että miksi me tehdään tälleen Timo tällä kertaa, kuinka mä syön tätä, että kuinka me käytetään tällä kertaa tätä ainetta, niin sieltä tulee aina se hyvä vastaus. Niin kun, se on perusteltu. No niin, että me tehdään tälleen tämän takia. Eikä silleen, että vastaa mulle se vanha coachi silleen. Ja sen takia mä en ole siellä. Mä olin sen kanssa yhteistyössä tekemässä 2 kuukautta ja mä lähdin siitä valmennuksesta. Et ei se vaan toiminut. Ja sitten mä laitoin Timolle koodi viime vuonna 2 kuukautta ennen kisoja. Ja 2 kuukaudessa Timo laittoi mun SM-kuntoon ja otettiin sitä vitun kultaa sieltä viime vuonna. Tänä vuonnakin meni vitun lujaa ja sitten meillä on vielä pro-kortti tuolta haetaan marraskuussa. Ja silleen, totta kai haluan myös kiittää mun kaikki ystäviä, ketkä on ollut tässä matkassa mukana. Ja Henkkaa. Henkan kanssa ollaan käsi kädessä vedetty tää preppi ja ollut vittuun iso apu meikällä. Kun meikällä aina dietillä toi treenimoti menee aina alasuuntaan, niin Henkka on pitänyt mua kädestäkin olla treenattu yhdessä. Se on ollut ihan järkyttävä iso apu meikälle tämän dietin aikana. Totta kai kaikki muutkin friendit. Mun kaikki kaverit on siis salilla. Mä en liiku vapaa-ajalla kenenkään ulkoa. Hei, mun on pakko tähän vielä sanoa itse, minkä mä unohdin, koska tämähän ei olisi ollut
rahallisesti mulle sillä hetkellä, kun piti tehdä ilmoittautuminen. Mä olin ihan pers auki, niin mun edesmennyt ystävä, joka noin reilu kuukausi sitten kuoli, niin hän halusi lähteä ihan niin kuin henkkohtaisesti, hän olisi lähtenyt ihan mun kisoja niin kuin manageroimaan. Hänellä oli kaikki limusiinisuunnitelmat, hän oli limusiineja ja kaikkea tilailemassa sun muuta, ja oli isot suunnitelmat, ja me ystävystyttiin tosi pienessä ajassa niin kuin somen kautta, että meistä tuli niin kuin ihan niin kuin kirjaimellisesti, hän oli mulle kuin, vähän niin kuin iso veli, ja sitten kävi tolleen noin, niin hänelle on niin kuin oikeasti tosi kiitollinen siitä, että se mahdollisti mulle tämän mahdollisuuden, että mä en kisoja mennyt vaan pelkästään itseni takia, vaan myös häntä kunnioittain, että mä en päässyt hänen hautajaisiin sen takia, koska mä halusin mennä näihin. Hänen hautajaiset oli samana viikonloppuna, kun oli nämä kisat, niin mä halusin niin kuin oikeasti, niin kuin hän olisi halunnut sitä, että mä menen niihin kisoihin. Niin mä menisin just sanoa, että hän olisi halunnut sen, että sä menet mieluummin kisaamaan, kuin se, että sä olet siellä hautaan. Siis se on isompi kunnioitus hänelle, että sä olit siellä lavalla. Kyllä. Ja se, että sä vedit kuitenkin siellä vittu shown. Sä vedit täältä sen sun vapaan, mitä ollaan kehuttu. Kyllä. Se, että se oli se juttu. Oli, joo. Toi on aika hyvä, tuohon pitää lopettaa. Me pilataan tämän podcastin, mutta puhutaan ton jälkeen jotain. Kaikki menee vittu tunteisiin. Kyllä. Hei, kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos kaikille. Yes. Joo. Hei. Moro. Kiitos.